Me ei olla mitään muuta kuin hävitty, mutta se muuttuu nyt. Kyseessä on siis GM Tammepään johtama Team Pohjoismaat NHL 26 franchise-modessa. Tässä on tämän franchisein säännöt. Me pelataan 10 kautta. Tästä jaksosta alkaa 4. kausi. Vain pohjoismaalaisia pelaajia saa pelaa NHL-kokoonpanossa ja mä en saa vaihtaa omia varausvuoroja pois. Nyt on siis laajennusdraftin jälkeen ekalta kaudelta niin ollut hirveä rebuild menossa. Me ollaan saatu hyviä nuoria pelaajia sisään. 3 kautta ei olla päästy playoffeihin, mutta nyt rupee nuoret ole tikis niin sanotusti, rupee olemaan hyvä joukkue paperilla. Nyt on meidän aika ruveta voittamaan pelejä. Tämän live-yhteistyökumppaneina toimii Ense Esports, Logitech G, joka kuulokkeet mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Mukana myös Red Bull. Se jääkaappi komeille. Red Bull antaa siivet. Sekä Power, jonka Scepter-sarja PC mulla on ollut pitkään jo käytössä. On ollut tyytyväinen. Messissä myös HB Promotion. Jota kautta Eki-merchi, mun merchi pyörii, mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneiden tarjoukset löydät tuolta liven deskistä. Moro kaikille, mitä kuuluu? Onko kaikki valmiina Team Pohjoismaiden 4. kauteen? Mä näytän tän jengin heti alkuun ja katsotaan miten me lähdetään tähän 4. kauteen. Niinku voittamaan pelejä. Me 3 kautta tullut rebuildin, niin nyt pitää voittaa. Mut hei ensiksi, mitä chatille kuuluu? Morjesta kaikki. What's up? Mä laitoin, tiedätkö mä näytän, että tiedätte, että mulla on uusia Toronto-paitoja tähän jakson alkuun. Niin mä laitoin ne toi taustalle. Mun pitää vähän saada tätä kamerakulmaa ylemmäs. Noi paidat ei enää näy tuolla samalla lailla kuin ennen. Mä oon jotenkin vaihtanut tätä kuvakulman, mutta toi pitää fiksata sitten. Seuraava live, häviöitä on tulossa. Hei, missä on positiivisuus? Mut kattokaa. Meidän Team Pohjoismaathan pyörii 2 pelaajan ympärillä. Ekan vuoden draftista me saatiin Ivar Stember. Potentiaali on huippu. Eli tää ei voi mennä niin ylös kuin käytännössä overall on vaan mahdollista mennä. 86 overall tällä hetkellä, mutta 20-vuotias. Ja sitten meillä on Kavanagh, seuran legenda. Me saatiin nää vuoden 2026 ja 2027 varaustilaisuuden ykkösvaraukset. Saatiin ne molemmat. Melvin Kavanagh, norjalainen kaveri, 19-vuotias. Myös 86 overall ja huippupotentiaalin pelaaja. Näiden äijän ympärille me rakennetaan se voittava jengi. Ja koska nämä äijät on jo tarpeeksi hyviä, meillä on Vikko Björk ekan vuoden draftista jo 84, Höglander 27-vuotias, no se on 85. Meillä on nyt vähän rupeaa olemaan kokemusta näiden nuorien pelaajien ympärillä. Setterlundi hyvä 86, Maselli hommattiin free agencystä kesällä, 84 overall, sitten meillä on Luostarinen, Kotkaniemi, hyvää kokemusta kolmoskentässä, Adam Olsen, kanssa kakkoskierroksen varaus ekalta vuodelta. Siis ekan vuoden draftista meillä on 4 kärkipelaajaa täällä. Stenberg, Björk ja Olseni. Olsenkin on norjalainen kaveri muistaakseni. Joo, norjalainen kaveri 20-vuotias kehittyy tuossa koko aika. Niin hyökkäys näyttää aika hyvältä. Stenberg iso broidi täällä 4. Ja sitten puolustuksessa on kyllä meidän ongelmat. Isot ongelmat. Albert Johansson, Lindell ja Reis ei vaan riitä, varsinkaan näihin vasempiin pakkeihin. Ja Josefs on ainoa meidän yli 80 overall pakki, mutta Lindellin rooli on top 4 pakki. Se meinaa sitä, että silloin motimaassa, ehkä se tykkää GM:stä, ehkä silloin jotain beefiä jonkun meidän pelaajan kanssa, niin Lindelli on pudonnut overallissa. Ja Isaiah Reis on eliittipotentiaalin pelaaja, eli tää ei voi kehittyä jollain 7 overallilla, vaikka tänä kautena. Eli Reisille pitää antaa roolia nyt, mutta mä kysyin tuossa jaksojen välissä, että mitä mun kannattaisi tehdä. Sieltä tuli hyviä kommentteihin, hyviä juttuja. Vaihdettavissa pelaajissa on muutama tosi mielenkiintoinen. Ensinnäkin Gabriel Landeskog olisi aika halvalla saatavilla Coloradosta. 89 kokonaisuus, mutta vanha. Mutta meillä on mun mielestä hyökkäys. Mä en tiedä, mitä chatti on mieltä. Haluaisitteko te Landeskogin? Mun mielestä meillä on aika hyvä semmoinen nuori hyökkäys. Meillä oli kolmoskentäskin kuitenkin Kotkaniemen ja Luostarista. Tarvitaanko me Landeskogia? En tiedä. Ei välttämättä tarvita, ellei me just jotain Luostarista vaiheta siihen. Tiedätkö tehdä joku ton tyyppinen trade? Katsotaan sitä. Mutta pakkejahan me tarvitaan. Kaikki tietää, että me tarvitaan pakki. Ja täällä on 1 pohjoismaalainen top 4 pakki saatavilla. Filip Röberg, 78 kokonaisuus, mutta tässä on sama kuin siinä Lindelissä. Sillä on motivaatio mennyt. Ja kun me nähdään se tosta roolista. Ja kun me otetaan se, me ei tiedetä sen overallia, mutta kun me saadaan se, niin se ihan varmasti on joku 82, 3, 4 ehkä, en tiedä. Mutta 8 millin palkka, 3 vuotta jäljellä, se ei haittaa, koska meillähän on palkkakattoa
enemmän kuin muille jakaa. Meidän on pitänyt tehdä jopa liian isoja soppareita vuoden diileille, että me päästään palkkakaton minimin alle. Katsotaan pari kysymystä tähän väliin, mitäs täällä on. Huominen vielä sitten kuukauden kesäloma, kamo henu. MP Vollitrade ja Messi hattutemppu. Messi hattu ei kiinnosta yhtään. Vollitrade. Samalla kun mä surffailen tätä tradea. Katsotaan muuten toi Bröberin trade. Niin IRL:stä Toronto vaihtoi Volli ja Benotin pois. Mä en ymmärrä, mitä Toronto-fanit kitisee, että se oli huono trade. Se oli mun mielestä hyvä trade. Me saatiin 4 miljoonaa palkkakattoa. Se oli mun mielestä tärkein juttu siinä diilissä. Me saatiin kakkosveskari ensi kaudeksi, vaikka mä en usko, että se Erssoni pelaa ensi kaudella. Mä luulen, että Hildeby Stolars kaksikolla mennään. Stolars oli muutenkin parempi mun mielestä kuin Volli. Sen pitää vaan pysyä terveenä. Broberilla muuten aika pieni vaihtoarvo. Ja me saatiin se Andrei, joka on AHL:stä nyt tosi kovaa tehoa, NHL:ssä ei niinkään, mutta kiekollinen puolustaja ja nuori vielä, voi kehittyä. Me tarvitaan kiekollisia pakkeja. Ja 3. rundi pikki päälle. Mun mielestä se oli Torontolta W. Ehdottomasti. Mä tykkäsin siitä treidistä. Josep Voll on parhaimmillaan ollut hyvä veskari, mutta liian epätasainen. Ja se 4 milliä palkkakattoa, niin Toronto voi käyttää sen parempiikin asioihin. Bröberillä on niin pieni vaihtoarvo kuule, että meillä on niinku triljoona näitä top 4 pakkeja, top 6 hyökkäjiä, näitä prospekteja, koska tässä franchisessa me ei vaihda meidän varausvuoroja pois. Niin mehän voitaisiin vaan vaihtaa joku näistä siis suoraan Bröberiin. Eihän meidän tarvitse vaihtaa rosteripelaajaa perkele pois. Tämä on ihan lottovoitto. Katsotaan nyt. Meillä on esim. Hyökkäät. Se meidän hyökkäät rupeaa olemaan aivan täynnä. Eikö meillä varmaan joku hyökkäjäprospekti ole? Top 9 suuri. Hallander. Vaikka Hallander. Tää pelaa farmissa. 79 kokonaisuus. 28-vuotias. Joo, ei. Siitä ei tule enää yhtään mitään. Ja kattokaa, kuinka lähellä me ollaan vaihtoarvossa. Siis mitä ihmettä? Okei, me saadaan siis aivan ilmaiseksi toi Bröberi. No, se on selkeästi ongelmapelaaja ollut pukukopissa siellä St. Louisilla. Sitten on Hove. Niin me tiedätkö pari tämmöistä vanhempaa top 9 hyökkääjää. Tanner Hove on 22-vuotias. Sit voi tulla itse asiassa aika hyvä kolmoskentääijä, mutta kaveri ei ole pohjoismaalainen, niin se ei voi ikin nousta meidän NHL-kokoonpanoon. Okei, St. Louis omistaa liian paljon pelaajia. Pitäisikö meidän suoraan antaa sitten joku korkeampi overall-kaveri tosta? Mulla oli se 183 overall, joka ei pelannut ees mun kokoonpanossa. Mietitään nyt. Venber oli mun 4, Hollander, Maselli. On kyllä tosi paljon. Luostari. En mä nyt mitään luostarista ehkä anna siitä. Holmströmi, kato tää. Ja haluisiko ne tän? Mulla jäi tää tällä hetkellä. Mulla on reservissä tää. Simon Holmströmi. 27-vuotias ja 83 overall. Vaittaisiko ne Bröberistä ton suoraan? Kattokaa, vaihtoarvoa. Me itse asiassa annetaan enemmän. Noniin. No siis ei mitään helvettiä. No toihan on ihan ilmainen diili meillä. Jes, me annettiin reservipelaaja ja me saatiin top 4 pakki. Kiinnostaa kyllä mikä se overall on. Käydään muuten katsoa se ennen kuin me tehdään nyt lisää tradeja. Joo, Karolainan kannu. Karolaina ei sytytä, mutta Sebbeaho sytyttää. Siinä on mun MPt siitä. Tosiaan hyökkäys edelleenkaan. Se Landeskog on. Mä laitan kyselyn nyt chattiin. Ottaisiko chatti Landeskogin tähän? Landeskog sisään. Mulla on niin paljon niitä prospekteja, että mä saisin kyllä sen. Joo vai ei? Otetaanko kokemusta lisää? Se olisi kyllä, jos me halutaan sitä playoff-puskuja tälle kaudelle, niin se voisi kyllä auttaa tätä joukkuetta. Kato, Lindell nousi muuten saman tien 82 ja Johansson 82, kun me otettiin Bröberi. Hei, come on. Eli mun pakistosta tuli ihan nyt motivaatiokin kannalta. Oliko Holmström ongelmapelaaja pukuhuoneessa? Bröber on 83. Siis come on. Mitä helvettiä? Siis mehän saatiin toi ihan puoli ilmaiseksi. Määttä lähtee nyt farmiin. Mä en heitä meidän nuorta reijäsiä farmiin kuitenkaan. Pitäkää kivaa Erssonin kanssa. En mä usko, että Ersson on pelaamassa peliikään Torontossa. Jos se on, niin kakkosveskari. Meillä on Torontossa hyviä nuoria veskareita. Ei meillä ole mitään syytä. Se Ersson, en usko, että se on pelaamassa. Bröberg tänne. Landeskog tarvitaan kokemusta. Jengi haluaa ländeen sisään. Okei. MP Toronto Marlies Calder Cup. Kiva, että voitetaan jotain. En ole kyllä yhtään seurannut, mutta onko Toronto prospektit? Huikeat prospekteja Calder Cup tulossa. Nylanderin trade siellä. Okei, jengi haluu Landeskogia sisään. No lähdetään rakentamaan 80% ja hyvä Ja hei, kyllä, nyt kun meidän pakisto on parempi, me saadaan Lande sisään, niin herran jumala, ai et vaan syty tälle joukkueelle. No niin, mihin me vaihdetaan Lande pois? Tai mitä me otetaan mitä me vaihdetaan Landeen?
Colorado, 35-vuotias. Ja sitähän on jengi mulle sanonut, että nuo nuoret pelaajat kehittyy paremmin, kun siinä on kokemusta ympärillä. Niin tämähän voisi olla aivan täydellinen tähän Josephsoni. Siis Josephsonkin on, miettikää, siis 84 eliittipelaaja, 19-vuotias jo ja 84 overall. Siis meidän parhaat pelaajat on kaikki niinku alle 20. Siis tästä tulee aivan käsittämätön tästä mun joukkueesta. Jengi sanoo, että Pohjoismaiden ei voi voittaa, tai täällä draftisäännöllä mä voin vaihtaa mun pikkejä, pois ei voi voittaa. Niin. Höpö, hyvältä näyttää. Hei, katsotaan se Länden vaihtoarvo eka, niin tiedetään vähän, että minkä kanssa taistellaan. Kato, ei Ländellä ole niin isoa vaihtoarvoa. Se on niinku... Meillä kyllä oli tommosia aika lailla aika monta tommosta. Reyes menisi esim. Johanssoni, en mä nyt vaiha mun pakkeja pois. Olseeni. Haluisitteko te Luostarisen? Luostarinen pelaa sitä 3. laitaa. Mulla on liikaa niitä vasempia laitoja. Luostarinen Landeskukki, niin me ollaan jo... Me saatiin jo yli puolet vaihtoarvosta. Noi. Eli jos me annetaan Luostarinen ja joku nuori pelaaja Ländestä, olisiko siinä visio? Pirjeta. Top 6 hyökkää, 74 overall. Kukas sä oot? Lasse Pirjetä. 28, eli viime vuoden kakkoskierroksella varattiin. Mutta se on jo 74, siitä voi tulla rosteripelaaja, en mä ehkä sitä vaihtaisi. Joku, joka on vielä vähän enemmän vaiheessa. Jos tää joukko ei voita, Vamos! Veikko Määttä, iso kiitos 9 kuukauden jäsenyydestä. Come on, Veikko. Kamo. Tuliko alertti ollenkaan? Mä en meinannut nähdä. nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Miitkö torille, jos Toronto voittaa All-mestaruuden? En mene torille. Niko, iso kiitos 2 eurosta. Lupaan olla torilla, jos Toronto voittaa NHL-mestaruuden joku päivä. Sori muuten, nyt on alertit tossa. Ne ei äsken näkynyt, mutta kuulitte ainakin, että se on hyvä. Noniin, mutta Luostarinen mulla jätä trade-juttu kesken. Olisiko nuorempi? Ei, kyllä mä haluan vanhemmasta Temperin pitää, se olisi hyvä. Ja tähän tää Hallander. Reservihyökkääjä 28-vuotias. Mähän halusin työntää siihen viime tradeinkin. Colorado omistaa liikaa pelaajia. Mun pitää kyllä antaa joku prospekti tosta. Mä luulen. Kato, mulla on muutama prospekti, jolla ei ole sopimusta. Ja mullahan rupeaa olemaan näitä pakkiprospekteja aika paljon. Max Syrjäläinen, top 4 pakkiprospekti, 19-vuotias 66 overall. Mutta meillä on näitä pakkeja aika kivasti jo näitä prospekteikin. Kakkoskierroksen varaus 2 vuotta sitten. Mä vaijan Syrjäläisen ja Luostarinen Länteen. Menisikö läpi? Vaihtoarvo aikatasoissa. Vaihto hylätty. Okei, mutta me ei ihan liian kaukana voida kyllä olla. Olisiko meillä joku pikkasen parempi kuin toi Syrjäläinen? Me voitaisiin antaa Hakansson. Se on 5 overallia korkeampi, mutta sekin on top 4 prospekti. Niin katsotaan menisikö, eikö silloin itse sopimus, jos se ei mene sillä läpi. Kyllä me saadaan toi tuolta. Ihan varmasti saadaan. Lundqvist näyttää hyvältä. Pitääkö meidän antaa tää Pirjetä? Meillähän on hyökkäys aika tikissä. Mutta 18-vuotias, se on 18-vuotiaana 74. Mä en ehkä lähde siihen. Mä annan ehkä 2, mieluummin jopa 2 tommosta Syrjäläisen tapasta prospektia kuin yhden tommosen vähän paremman. Jos tää joukko ei voita, niin mä räjähdän. Se on just näin. Täällä on esimerkiksi top 6 pakki suuri, osa pelaa molempia puolia 74. Mutta silläkin on soppari. Tää pitää olla joku pelaajalle soppari. Täällä on top 4 pakki, 62 overall. Meidän pitäisi venaa ihan sikakauan, että tää nousee. Jos mä annan tämänkin. Granfalt ja Syrjäläinen. 2 top 4 pakki prospektia Luostarinen. Nyt rupeaa olemaan kyllä aika paljon tarjottu. Ja katsotaan, missä vaihtoarvo menee. En mä tiedä, ehkä tää vähän riskiä antaa näitä pakkeja pois, mutta meillä on tossa parempiakin pakkiprospekteja. Jo, nyt me annetaan liikaa jo. Mutta jos mä otan Coloradosta tiedätkö jonkun pikin takaisin, antakaa vaikka teidän 2 ensi vuodelta. Meneekö läpi? Eli 2 top 4 pakki, jolle sopimusta 18-vuotiaita, jotain 60 overalleja, ja sit Luostarinen, Landeskuk ja kakkoskierroksen varauksen. Hylätty. Okei. Mä menen niin pitkään vaihtovuoroissa, että se menee läpi. 4 ja Lände. No niin, no se menee läpi. Okei, me saatiin Gabriel Landeskukki, hei. Otetaanko pienet tohon noin? Tää oli hyvä. Mitä mieltä chatti on tästä? 87, meidän paras overall-pelaaja. Annettiin pari prospektia pois, mutta saatiin Lände sisään. Auttaa meidän jengiä voittaa nyt, ja sitähän me halutaan. Otetaan Söderblumin. Mä heitän nää turhat äijät täältä NHL-kokoonpanosta suoraan AHL, niin ei tarvitse täällä mädetä. Ihan ok. Ja kokkaako kieltää? Sytyttäkää. No niin, ja me saatiin liideri joukkueeseen. Gabriel Landeskukki. Pitääkö saman tien antaa A-rintaa?
Ekaa kertaa ehtii liven katsoa tätä. Moro X-Roadis, tervetuloa vaan live. Huikeeta, että oot täällä. Mä luulen, että kesällä ehtii moni katsoa enemmän livessä kans, kun ei oo koulut loppu ja näin poispäin. Jengi voi olla kans lomaa töistä ja kaikkea. Mut katsotaan, mihin me laitetaan Lände. Onko Lände ykkösen vai kakkosen mies? Ai että, tää on aika vaikea muuten. Setterlundi itse asiassa laski overallia. Toi on jännä, miten noi overallit vaan muuttuu, kun pelaajia vaihdetaan. Se on niin tärkeää tässä se, että joukkueella on semmoista kemiaa keskenään. Meillä on hyvä kolmonen. Stember Kavanak. Mä melkein haluaisin laittaa Stemberia Kavanakin kanssa. Stember osaisi pelaa oikeeta laitaa. Mut sit toisaalta meidän kakkonen olisi parempi, jos Lände olisi tässä Vikke Björkin kanssa vähän opettaa nuort Björkkiä. Höglander tossa. Joo, mä tekisin kyllä näin. Mä itse asiassa tykkään näistä kentistä. Mä voisin laittaa Landeskogin ykkösen ja Stemberin oikeaan laitaan. Mut mä ehkä säästän tätä. No joo, mä kokeilen Setterut Kavanak. Joo, mä kokeilen Lände eka kakkosessa. Ja mennään sillä sitten eteenpäin. Muuten kentät näyttää hyvältä. Näin. Ja vilttiketjus ei tosiaan ketään. Ja pakisto Bröberg Lindell. Hyvältä näyttää. Johansson toho. Jes, ihan eri leveliltä. Josefsson on meidän tärkein pakki tulevaisuudelle, niin laitetaan se ykkösen Bröbergin kanssa. Ja Johanssoni. Nyt mulla on kyllä liikaa vasempia pakkeja. Ykkönen. Joo, kato mulla on 3 pakkia mun top 4. Ja vaan yksi osaa pelaa oikeata pakkia, joka on Bröberg. Mun pitää vähän kysellä pelaajilta, että haluuks Lindell, Johansson, Josefsson joku siirtyä tonne oikeeseen pakkiin? Okei. Mä oon kyllä aika tyytyväinen, miltä jengi näyttää. Ja hei, kattokaa muuta, mä katoin tää ennen live. Petteri Rimpinen on 83 overall. Oh my god, ja Wallstedin kanssa. Meillä on hyvä veskakaksikko. Ja haastaako Rimpinen jopa ykkösveskari Tontista? Sairasta. Duunis vähän isompi viikko. Noniin, yes, Roadis. Nyt mä kysyn mun pakeilta, eli Josefsson ensimmäinen. Mä kysyn mun pakeilta, että haluuks joku siirtyä sinne oikeeseen pakkiin. Pelaaminen kaukalossa, me saatais noita kemioita, eli pelipaikka. Puhutaanpa pelipaikasta. Mitä ehdotat? Voin yrittää saada sen toimimaan. Oikea puolustaja nimenomaan Josefsson. Hienoa, ja Josefsson voi kokeilla, kamo. Tärkeätä Josefsson, tää oli hyvä. Ei Rimpinen yleensä on noussut noin paljon overallissa. Ei jookka. Mutta sillä taitaa vähän parempi potentiaali olla tällä hetkellä. Onko nostettu? Rimpinen, kato, potentiaali on aloittava veskari. Eli sen potentiaali on paljon isompi kuin ollut yleensä NRS. Yleensä se on muista kuin varaveskari. Potentiaali. Okei, eli me laitetaan Josefssoni sit ykkösen oikealle ja me laitetaan Bröberg kakkoseen. Olisiko Lindell Josefsson? Joo, toi näyttää hyvältä. Tai Johanssoni. Laitaks mä Johanssonin vai Josefssoni? Laitetaan... Josefsson on puolustava, ei se voi Lindellinkaan pelaa. Joo, Johansson, Josefsson, Bröberg, Lindell. Tää on hyvä. Hei, eiköhän mennä simuloimaan nyt 4. kautta. Mitä chat, kuinka monta peliä tää joukkue voittaa runkosarjassa? Mitä luulette? Kemiat ei ole kyllä kunnossa hyökkäyksessä. Muuten coachitilanne pitää katsoa kanssa, mutta mun mielestä näyttää aika kivalta toi. Ehkä laitetaan YVkin kuntoon. Mä en tiedä, miksi Venneberg on ykkösyyvällä. Tää nyt on aivan vitsi. Kyllä kova nakki. Lände voi olla maali edes, joo. Stember pyörittää tuolla. Tai onko Stember tommonen leftin pelirakentaja tuolla vasemmalla? Toi on itse asiassa ihan hyvä. Sitten mulla on kyllä huono YV nyt. Me tarvitaan lisää. Meillä ei ole Maselli pelaa aika pienellä roolilla. Heitetään Maselli ykkösyyvälle. Se on kuitenkin hyvä hyökkäyksessä. Meiltä puuttuu vähän niinku sniperit. Snipereita me tarvitaan. Kuka on meidän paras kiekollinen pakki? Onko se Johanssoni? No pidetään Johansson vaan tossa ykkös-YVssä. Mitä se meni tonne? Joo, Johansson pysyy tossa ja Bröberin tilalle sitten toi Gabriel Landeskog. Mitä senkin sanoo? 45. Ei pääse pudotuspeleihin. Luuletteko? Hei, viime kaudella me oltiin yllättävän lähellä playoffeja ja meillä oli paljon huonompi joukkue. Päästäänkö pudotuspeleihin? Meillä on aika tasapaksuinen nippu. Eihän meillä mitään tähtiä oo vielä, mutta muistakaa, että meidän nuoretkin pelaajat kehittyy niinku viikko viikolta vaan enemmän ja enemmän. Tästä joukkueesta tulee vaan niinku parempi ja parempi, mitä pidemmälle mennään. Siellä on kysely teille chatissa. Nyt on kyllä siis meidän YV toi, mä en tiedä mitä täällä on tehty. Kotkaniemi tohon noin. YVt näyttää aivan katastrofaalisilta. Höglander, Reis pyörittää. Annetaanko Reisille YV-aikaa jopa? Joo, Vikke Björk ehdottomasti pitää olla he YVllä.
Meneekö tonne raitin kudille? -3. No, mieluummin miinusta ja saada tänne vaan oikeet pelaajia, kuin se, että olisi ihan jätettä kaikki. Bröberg tohon noin. Jes, mennään tällä. On playerit kyllä, 43 voittoa. Mä luulen, että ei me helposti päästä, mutta kyllä me päästä. Mä luotan siihen. Ja sen verran mä nyt teen vielä, että kapteenit ja pelipaidat, niin Esa Lindelit otetaan nyt A pois ja me annetaan Gabriel Allen. Joka ikinen äijä nyt! Ai! Perkele! Come on! Rimpinen ollut varmaan jokaisessa Frankki siis mitä oot tehnyt. Viel Pulju ja Lainen Kyllä. niin pyhä kolminaisuus ois valmis. Tästä tulee hullu jengi. Kyllä Ahteriksi, iso kiitos 5 eurosta. Rimpinen on ollut jokaisessa franchisessa, mutta ei ole päässyt näin korkeaseen overalliin ikinä. Vielä Puljo ja Lainen, niin pyhä kolminaisuus on valmis. Ei saatana. Pyhä kolminaisuus, jees. Hei, miksi nyt mä ärsyttää, kun noi alertit ei näy. Mä kokeilen ottaa sen pois ja laittaa takaisin. No, ehkä tässä livessä kuuluu sitten vaan äänet. En mä nyt tässä viitte liian kauan aikaa tohon. Mutta hei, iso kiitos Donateista, come on boys. Arvostan isosti. No niin. Teetkö liven MM-kisoista? En mä oo mikään futistekijä. Teidän pitäisi tietää mun niinku fiilikset jalkapallosta. Mut Portugalin pelit mä katon. Tänään tulee ensimmäinen. Come on, Kongoa vastaan. Mä oon valmis. Mä tuun kattoo mun ekan pelikisoista tänään. Alright, simuloidaan runkosarja. Ei kun ne coachit vielä, sori. Coachit. Meillä on siis 2 B-valmentajaa ja meillä on 3 miljoonaa palkkakattoa. Niin me tarvitaan kyllä, tarvittaisiin parempi coachi. Täällä olisi John Cooper saatavilla, mutta kato, kun mulla on tää omistajatila, mulla ei oo Easy for Congo. Mulla ei oo omistajatilassa, siis ei voi mennä tuon valmentajabudjetin yli. Normi franchisessahan voi. Niin periaatteessa itse asiassa tää on paras coachi, mitä me voidaan saada. Ryan Varsovski. 58 joukkojen sopivuus. No sillä on itse asiassa paras joukkojen sopivuus. Mut Cooperissa olisi kyllä fiilis, että Cooper olisi parempi, mutta se tienaa liikaa. Mutta eiks niin, että meidän pitää varmaan ottaa Varsovski ihan ton budjetin takia? Ota vähän enemmän, että se tulee varmasti. 4 vuoden. Et se kyllä 4 vuoden diilillä tuu tänne. Mutta mä voin tarjotaan semmoista 1 vuoden diiliä. Katsotaan, miten lähtee homman liikenteeseen. Varsovskilla. Me tarvittais, hei, omistaja voisi laittaa vähän kättä taskuun ja hommaa meille paremman coachibudjetin. Me saatais John Cooperia tämmösiä. Meidän pitää mennä jollain ihan ihme coacheilla. Ai niin, mä en muuten edes tiedä, pystyykö mä kattoo Portugalin peliä. Kyllä se nyt jostain pitää nähdä. Eihän se näy meilläkään perkele. Pitääkö tilaa se MTV? Minusta tuntuu siltä, että joukkueesi markkinoinnin koko ei ole sellainen. No mitä ihmettä nyt, Rajani? Ei me oltais haluttukaan sua Eurooppaan. Mun on kyllä pakko saada toi. Markkinoiden koko, mitä helvettiä? Koko Pohjoismaat, koko Eurooppaa tämän joukkueen takana. Miten ei ole tarpeeksi iso markkina? Nämä on niin nämä perusjenkit, vaikka Anukki mikä tää. Ne ei tiedä mitään muuta kuin se Pohjois-Amerikka. Okei, no saat vähän lisää rahaa. Katsotaan, muuttaako... Mä annan maksimin budjetti täksi vuodeksi. Muuttaako raha mieltä? Aitko katsoa draftin? Aion. Milloin se drafti oli? Hetkinen, oliko se muuten... Sehän taitaa olla ihan lähipäivinä. Minusta tuntuu... Hei, mitä helvettiä nyt? Pitääkö meidän tarjoa suoraan vaan sille sitä isoa diiliä? Mä luulen, että se ei tuu muuta. Voi ärsyttävä kaveri tää. Mut kun tää on käytännössä ainoa coachi, mikä me voidaan nyt sainaa, niin tää on vähän ikävä. Viikon päästä, joo, noniin, jes. Mä oon kyllä Espanjassa silloin, mut silloin kyllä valvotaan aika paljon, että ihan varmasti tulee katsottua. Pitää laittaa joku live-reaktio johonkin. Tai ei live-reaktio, kun jälkireaktio. Noniin, sainaako? Aion hylätä tarjouksia. Minusta ei tunnu, että kokoonpanosi vastaa haasteita, joita haluaa. Ei jumalauta, mistä me saadaan coachi, boys? Meillä on hätä päällä. Kukaan ei halua coachaa Team Pohjoismaita. Springis. No tulisiko tää äijä? Ei helvetti. Me ollaan aivan helisemässä. Me ollaan pojat aivan helisemässä. Ei täällä on niinku Travis Greeni. Kaikilla sopivuus päin persettä. Täällä on 60 Maldini. Tulisiko Maldini? Come on Maldini. Hyökkäävä päävalmentaja. Sä saat ykköskoutsin paikan. Noin 9 vuodeksi, saat paljon palkkaa. Nyt sä saat ihan uuden testin nyt Lincolni. Tähän meidän hommaan. Ilman coachia vaan. No kohta pitää mennä joo.
Lisää coachia, katsotaan miten muuttaa. Hyökkäävä päävalmentaja. Me tarvittaa kyllä vähän huono, että meillä on yhtään A-coachia. Noniin, Maldini tulee. Katsotaan miten muuttuu noi kemiat. Lincoln Mauluin. Harjoituskausi. Mä luulen, hei, meidän joukkueen kemia on tosi huono, niin meidän pitää joukkuehenget nostattaa. Se on tosi tärkeä. Yes. Mistä NHL Draftin näkee? En edes tiedä vielä. GM Jake puikoissa. Siis GM Jake eka move, mä olin ihan tyytyväinen. Mä en tiedä mitä Toronto-fanit kitis. Me säästettiin 4 miljoonaa palkkakattoa. Tiedättekö te, kuinka tärkeät palkkakattoa on NHL:ssä? Hei, meidän miinuskemiat lähti. Se on ainakin hyvä. Pakiston kemiat vähän huononi, mutta silti plussalla. Noniin, lähdetään testaa. Jengi sanoo, 70% teistä sanoo, että 70% teistä sanoo, että me ollaan hei playoff-joukkue. Eli mä sanoin itse kanssa, ei me helpolla tulla pääsee, mutta joku 43-44 voittoa. Mä laitan siihen kanssa meidän setin ja me tullaan olemaan pudotuspeleissä. GM Tammenpäin guarantee. Ensimmäistä kertaa fanit näkee tämän joukkueen pudotuspeleissä. Eiköhän mennä. Kiinnostaa kyllä Länden kanssa, että miten toi homma lähtee oikeasti rullaamaan. Mut mä mietin sitä viime kautta ja kuinka yllättävän hyvä meillä oli toi kausi. Just pudotuspeleihin. No katsotaan. Treenikaudella, no treenikausi ei nyt yleensä kauheasti mitään kerro, mutta 4, 2 ja 1 ainakin voitetaan enemmän pelejä kuin hävitään. Se nyt on ainakin hyvä merkki. No niin, ensimmäinen peli Chicagoa vastaan. Nyt tarvitaan tulosta. Laitetaanko isoa musiikkia? Tää on tärkeä nyt. Me halutaan playoffeihin. Me ollaan... Sori, nyt mä en lukenut muuten mitä omistaja laittoi mulle. Hei, kaksi häviöä putkeen heti. Buffalo. Noniin, kamo, voittoi nyt tästä näin. Länden johdolla. Lände A-rinnassa tuli isolla. Nashville, yes, noniin. Aloitettiin kausi 2 häviöllä, mutta sitten tultiin 2 voitolla heti perään. 3 down. 3, 2 ja 1, yes. Ihan hyvä startti. Sama vaan. Ja näin Karolainasta. Stanley Cup-mestarista. Ei tässä pelissä, mutta ei järjellä. Sieltä iso voitto. Muista laittaa scoutit. Mulla on ne scoutit niinku hommattu. Eli mä oon pitänyt niitä autoskauteilla. Ihan hyvin mennyt draft tähän asti. Toronto ja 8-4-1. Loistava startti he kaudelle. Kamo. Onko Lände-vaikutus? Onko siis pakistot vaan ihan hulluja? Olen keskittynyt opettelemaan pelipaikan, mutta en usko sen sopivan enää pelilleni. Okei, nyt tuli ongelma. Meillä on Johanssoni pelannut ykköskentä oikeita pakkia alkukauden ja nyt se ei halua pelaa siellä enää. 9-5 ja 1, mutta me ollaan aloitettu kausi hyvin, Ketä kiinnostaa Toronto? Toronto on NHL puhutui seura. Halusitte siitä vai et? Halusitte sitä tai et? Että aika monia kiinnostaa Toronto. Olisiko... Kukas muu siellä voisi pelata siinä oikeana pakkina? Oisko Esa Lindeli? Oisko Esa Lindelistä oikeaksi pakiksi? En mä kyllä ehkä sitä. Mä kysyin Johanssonia. Johansson oli kiekollinen pakki. Johansson pelaaminen kaukalossa, koska muuten mun pitäisi laittaa 2 puolustavaa pakkia yhteen. Se Josefsoni ja Lindeli. Noniin, eli puhutaan paikastasi. Pystytkö Johansson pelata oikeata puolustajaa? Perkelee. Pitääkö meidän tää tradei? Mun mielestä pelaajat pelaa tosi huonosti, jos vaikka vasen pakki pelaa oikeana pakkina. Ainakin semmonen käsitys mulla on tullut. Kysytään siltä Lindelit vielä. Kamo Esa nyt. Pystytkö sä Esa vanhalla iällä, pystytkö sä ruveta pelaa sitä oikeat laitaa? Eli pelaaminen kaukalossa. Pystytkö pelata oikea puolustaja Esa? Ei pysty. Entäs Toronto Stemberi? Ei ne ota. En mä olis vihainen sillä, mutta ei ne ota. Kyllä se vähän katastrofi olisi, mutta mä tykkään itse Stemberistä tosi paljon. Mun mielestä se McKenna on vaan selkeä pikki silti. Okei, mites me tehdään meidän pakiston kanssa? Johansson, Josefsson, Fröberg, Lindeli. Mä yritän ehkä pitää samaa, mutta vitsi meidän tärkein pakki. Lindel Reis, ei tää on ikävä tilanne nyt. Pitääkö meidän etsiä tradeja jopa? Meillä on liikaa vasempia pakkeja. Oisko saatavilla jotain pohjoismaalaista oikeata pakkia? Mä en tykkää tosta, että roolit on niinku huonot. Mä oon kaikilta nyt kysynyt, että haluuks ne pelaa oikeat pakkia ja yksi suostui kokeilemaan ja sekaan ei halunnut pysyä siellä. Johansson lihoiksi, jep. Moro Jare. Puhutui seura väärästä syystä. No, äläs nyt yhtä. Kyllä se kannu nousee. New York Knickskin voitti MBS tämän kauden. Niin.
50 vuoden odotuksen jälkeen. Se on vaan ajan kysymys, kun McKenna tosta noin ja Connor McDavid pari vuoden päästä sisään. Ja oi saakeli. Noniin, mitäs täällä on? Hämeenaho, pakkeihän me etetään. Nimenomaan pohjoismaalaisia. Björkvisti ei ehkä ihan riitä taso. Börgeni, Jensseeni, mutta sekin on puolustava pakki. Mutta periaatteessa voisi olla 38-vuotias. Mutta tääkin olisi vaan semmoinen kauden juttu, Nick Jensen. Eikö Jensen ole pohjoismaalainen? Onko sekin joku jenkki jollain Jensenin nimellä? Tavesi, mitä Tavesi vitsi Pittsburghissa vääntää vieläkin? Cernak, Murphy, Marino, Vaakanainen. Näyttää tosi ohuelta chatti nyt nämä markkinat. Pakkimarkkinat. Sirelli, kattokaa, hei, Tampalon täys tyhjennysmyynti. Löytyisikö? Ei löydy pohjoismaalaista. Siellä on mielenkiintoinen Tampa tyhjentää. Sergachevi, Dirtsi, Bieri, Suusi. Pakkeja kyllä on, mutta ei ole pohjoismaalaisia. Washingtoni, Bunting, Kraus, Wilson. Jokiharju. Niin, no Jokiharju olisi, sehän pelasi täällä 2 ekaa kautta, mutta ei se tohon top 4 rooliin, niin ei vaan riitä Jokiharjulla. Joo, kyllä mä teen nyt silleen, että mä kokeilen, miten noi pakit toimii tolleen, että mulla on niinku vasen pakki oikeana pakkina. Jos meillä tulee voittoja, niin sit mä varmaan annan sen vaan olla. Mutta se on vähän huolestuttavaa kyllä. Kavanakki on jo 87 ja Lände 88. Hyvältä näyttää. Joo, testata. Eli Johansson vasen pakki, se nyt menee väkisin sinne oikeaan. Ajan kysymys, koska Toronto voittaa. Enää pitää ratkaista, onko se 10 vuotta vai 100 vuotta. Jos mä en näe mun elämän aikana Torontosta Stanley Cup-voittoa, niin jotain on jäänyt kyllä kokematta. Kato, me ollaan 2 peliä nyt hävitty. Kato, mä sanon, toi vaikuttaa ihan helvetisti toi pelipaikka. 4 peliä, kun toi kaveri ei ole halunnut pelaa oikeita pakkeja, me ollaan hävitty jokainen. Ei me voida pelata noin. Siis mikä vitsi? Siis meillä on voittava joukkue ja joku on niin itsekäs, että se haluaa pelaa siellä oikealla puolella. Onpa niinku perseestä. Siis ei saakeli. Nyt meni vähän maku tähän Josefsoniin. Just joo. Okei, Farmista. No ei oo Farmis ketä. Joo, peliliikkeet. Pelaajahaku kautta peliliikkeitä. Pelaajahaku. Aivan loistava kauden startti. Sitten me hävitään ihan ilmaiseksi 4 peliä putkeen, kun meillä ei ole oikeata puolustaja. Tohon olisi pitänyt kyllä ehkä reagoida vähän etukäteen, kun mä tiesin, että toi ei toimi ja mä silti niin menin tuolle simuloimaan. Oli kyllä, nyt oli vähän GM-piikki ehkä. Ehkä kuitenkin. Kätisyys oikea ja puolustaja. Noniin, tuu tänne näin. Ja sitten, saaks mä haettua täältä? Eikö täältä pysty hakemaan sitä pohjoismaalaista? Eikö täältä pysty jostain? Mun mielestä tästä pitäisi pystyä hakemaan. No, mennään tällä. Noniin, Dupontti, Makar, Foxi, Bouchardi, me voidaan tästä ite ottaa ne pohjoismaalaiset. Dobsoni, nyt on vähän liian hyviä. Villander oli se eliittipakki, 23-vuotias, hirveällä trade-valuella. Ei me nyt ehkä noin iso tradea lähdetä tekemään. Mä tarviin vaan semmosen hyvän käytännön pakin, semmonen joku 85, Piiparinen. Hei, 20-vuotias, 85 overall, Juho Piiparinen, pystyy pelaamaan molempia puoliin. Ykköskierroksen varaus vuodelta 26. Oisko siinä? Hei, Piiparinenhän on aivan timantti. Noniin. Tuu Piiparinen tänne näin. Mitäs me saatais Piiparinen? Nuorella, tulokas sopparilla vielä. Se tuo Piiparinen on kova. Ja Piiparisee. Pitäisikö meidän vaihtaa Reijäsi veke, hei? Meidän viime kauden 8 pikki. Mut Piiparinen on oikea pakki, se on nyt parempi. Top 4 suuri. Se ei ole eliittipotentiaalin pakki, eli se ei ole ihan yhtä hyvällä potentiaalilla kuin Reijäsi, mutta se on silti top 4. Ja me saatais se oikea pakki, kun Reijäs on tällä hetkellä siellä 3. parissa. Siitä tulee kyllä hyvä, mut... Oi, mikä tilanne. Me voitais myös siis... Meillä on näitä hyökkäjiäkin aika paljon. Esimerkiksi Höglanderi. 12 pistettä 18 peli, -11. Mutta mä en ehkä näe tulevaisuutta tällä äijällä, koska tää on mun kakkoskenttäpelaaja tällä hetkellä. Se ei kehity tosta mihinkään, mutta siitä ei ole ikinä niinku nousemassa mikään. Mä yritän saada tän diilin läpi ilman Reijäsiä. Höglander, Piiparinen, me ollaan yllättävän tasoissa oikeasti trade-valuessa. Niin sit jos mä annan tohon päälle, tiedätkö jonkun prospektipakin, vaikka tää Goodmanson, 74 overall,
20-vuotias top 6 suuri potentiaali. Mä heitän sen vaikka tähän settiin. Ja sen tulisi omistaa liikaa pelaajia. Olisi niiden kokoonpanossa liikaa pelaajia. Toi on vähän ikävä. Eli se pitäisi taas olla pelaaja käytännössä, jolla ei ole sopimusta. Tai sit mä annan sen, hei, mä annan meidän omia pikkejä me voidaan vaihtaa, mutta jos mä annan ton Coloradon 4 ja Höglanderi piiparisesta, ei tää nyt voi mennä läpi. Mä kokeilen, meneekö läpi. Hylätty. Mutta ei me nyt varmaan niinku ihan liian kaukana olla tässä. Ihan niinku trade-arvosta, jos puhutaan. Höglander, Zetterlundi. No tässä on pari pakkia, mikä tänne haluu. Tää Lundqvisti. 21-vuotias top 4 pakkipotentiaali. No en mä voi kaikkia noita mun potentiaalisia pakkeja heittää pois. Hakansson. Top 4 pakki. Se on jo 21-vuotias, eikä ole kehittynyt kuin 71. Sut mä annan veke. Sä oot se, joka lähtee. Just näin. Ja sit mä otan St. Louisista jonkun paskan rosteripelaajan takaisin, niin ne ei rupea kitise siitä. Mä otan vaikka Matt Kesseli mun AHL. No niin, se on hyvä. AHL voi pelaa noita jätesäkkejä. Piiparinen, Höglanderi, Colorado 4, Hakenssoni. Noniin, meneekö läpi? Hylätty. Anne Johanssoni. Jengi haluu Johanssoni. No niin, no se sopisi kyllä nykyiseen niinku rosteriin tosi. Niin, totta, oot kyllä oikeassa. Jonkun tilallehän se pelaaja pitäisi, tai tuon Piiparisen pitäisi mennäkin. Joo, heitetään Johanssoni. Mä kyllä, mulla on fiilis, että mun pitää antaa Reijäsi. Mä en ehkä muuten saa tätä läpi. Se on kiekollinen pakki. Mä luulen, että meidän pitää antaa Reijäsi. Tää menee muuten aika vaikeaksi. Mä annan vielä Johanssonin päälle tähän näin. Ja sitten otetaan vielä joku jätesäkki tuolta St. Louisista. Eli Kesselistä ne halus luopuu. Onko Suterista ne haluu luopuu? Noniin, jes. Eli Kessel ja Suter inee ja Piiparinen, jes. Piiparinen, Höglanderi, 4, Hakenson ja Johansson. Eli kahteen top 4 pakkiin, josta tulee aina yhtä hyviä kuin Piiparinen, mutta Piiparinen on nyt jo 85 20-vuotiaana, mutta se on suurella potentiaalilla top 4, että se on kyllä parempi kuin nämä normi top 4 ja Höglander 4 päällä. Mä annan aika paljon, mutta let's go. Hylätty. Tarjoamasi arvo on liian pieni. Joo, ei ne. Kyllä nyt mennään, nyt mä otan sen mun plan B. Mä olin valmis tekemään tämän jo alkuun ja se ei toiminut, mutta me tarvitaan tuota oikeat pakkia, me tarvitaan Piiparista. Mä annan mun eliittipakin nyt. Tää on... Mä en ehkä halunnut tehdä tätä, mutta se on tällä hetkellä ainakin joukkueelle parempi ja mä luulen, että kans tulevaisuudelle. Mutta mä otan St. Louisista vähän pikkiä päälle, en mä voi yhteen tuota tradea tehdä. Te annatte St. Louis teidän 2 tältä vuodelta. Piiparinen ja 2 Reijesiin. Ei mene läpi suoraan. Mä annan No jos mä otan pikkejä, mistä ne haluaa luopua. Mä otan tämän vuoden 5. Nyt on vaihtoarvo tosi lähellä. Mä en muuten edes tiedä, saanko mä mitään päälle. Mä otan 3. Okei, ensi vuoden 3 mä sain. Eli 3 ja Piiparinen Reijesi. Mitä mieltä? Mitä mieltä, chatti? Heti joukkue kyllä parani. Siis se on aivan 100 varma, mutta... Niin. Me annettiin eliittipotentiaalipelaaja siitä, joka me just varattiin. Niin, tossa oli positiivisia ja huonoja puolia tossa tradeissa. Se oli 50-50 trade. Niin me saatiin 3 kuitenkin päälle. Ja nyt me saatiin se oikea pakki. Ja top 4 suuri. Ja se on nyt jo siis mä tykkään kyllä, että se on nyt jo 20-vuotiaana 85. Ja teki kyllä jengistä niinku tässä kohtaa ainakin paremmat. Bröberg, Lindell, Josefsson, Piiparinen. Ja nyt me saatiin Johanssonin sit 3. pari 82. Eli toikin on kyllä aika iso. Iso sitten. All right. Ja hyökkäys on edelleen sama. Mitäs meillä oli nää? Niin meillä jäi tää Höglander tähän jengiin. Mut pidetään hyökkäys samana. Me ollaan voitettu pelejä. Tehty maaleja tuolla hyökkäyksellä, niin ei nyt lähdetä muuttaa sitä. Näinhän meillä oli tää. Wenberg vielä 4. Yes. Hyvältä näyttää. Ländekin pärjää 2. Meidän pitää käydä katsoa noita joukkoja pisteetkin vähän, että mikä meininki. YV, heitetään edelleen Kavanakki, pakko pelaa ykkösyyvällä Stenbergin kanssa. Sitten, hei nyt me saatiin kiekollinen pakki muuten ylivoimallekin. Tämähän on hyvä. Piiparinen, isolla roolilla siihen, niin jes. Astuu siihen ykkösyyveen saappaisiin. Tulee saman tien iso rooli. Laitaanko Vikke Björk muuten ykkösyyveeseen? Vois laittaa. Mä haluan, että toi nuori Björkki kuitenkin kehittyy. Hyvää ruotsikemiaa siinä. Ei Stenlundin kuin ton... Mikä se nimi? Stenbergin ja ton Landeskogin kanssa.
Kakkos YVC mä laitan Kotkaniemen toho. Pistä Jeppe neloseen. Ei, Jeppe on kolmosessa. Kato, 85 Jeppe, se on kehittynyt hyvin. Maselli, Zetterlundi, hyvältä näyttää. Mä en tiedä, miksi toi coachi haluaa laittaa oikeesti Vileeniä tohon noin. Ykkös YVC, ei niinku... Tai kakkos YVC, ei mitään Nyt käyttöä. oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Kamo Henkka Koivisto, iso kiitos 1 eurosta. Kamo Henkka. Pahoittelut tosiaan, mä en tiedä miksi noi alertit nyt ei toimi. Mulla niinku näkyy, että ne toimis. Äänet kuuluu, mutta ei näy mitään. Mutta tää on välillä vähän laginen toi alerttisysteemi. Otetaan. Hei, kiitos paljon donateista, kamo. Meinaa ihan sikan. Laitetaan se muuten Olseni tohon näin YVlle. Olsen tarvii muuten YV-aikaa. Joo. Heitään se toho ja Maselli sitten vielä viimeiseksi. Näin. Noniin, katsotaan miten uudella pakistolla lähtee hommat rullaamaan. Tuolla on muuten meidän tilastot. Me ollaan tehdyissä maaleissa päästetyissä molemmissa liiga häntää. Meidän AV on ihan perseestä, mutta YV on sitten liiga 7. Miten me ollaan voitettu näin paljon pelejä? Mitä helvettiä? Anteeksi, me oltiin kaikista tilastoista ihan jätettä. Me ei muuten olla playoff-paikalla tällä hetkellä. Just hävittiin 4 peliä putkeen ja kausi on ihan alussa. Ja Landeskog kakkoskentässä tehoi tulee. Kaikki meidän kentät on miinuksella. No ei tää nyt kauhean positiiviselta näytä. Kasperi Kapanen paras plus-miinus. Siis neloskentä, Stenberg ja Kapanen 0,5 pistettä per peli. Mitä mun nelonenko kantaa tätä näin? Ei tää pitkälle kyllä kanna, jos neloskentässä homma toimii. Tai jos neloskenttä niinku kantaa tätä orkesteria. Katsotko yhtään jalkapallon MM-kisoja? No Portugali-pelit. Aika minimaalisesti. Varmaan sit playoffeissa niitä isoja matseja. Sen verran mulla tulee futiksessa katsottua yleensä, että jos noissa maajoukkoissa kaboissa niin arvokisat, niin ne tärkeimmät matsit, niin tulee jollain tavalla katsottua, mutta ei kyllä muuten. Siis monta peliä me hävittiin putkeen, herran jumala. Tuossa oli joku 7 peliä tappioputki. Siis ihan hullu kauden startti ja nyt me hävitään joka peli. Mitä täällä tapahtuu? Ana, ei jumalaut. Mitä täällä tapahtuu? Noni, mä ei kattele nyt yhtään. Siis aivan niinku sairas kauden startti ja yhtäkkiä niinku ei tuu yhtään mitään. Me ollaan tehtyjen maalien keskiarvos 30. Noniin. Landeskog tulee ykköskenttä. Mä otan mun plan B:n käyttöön. Lände ykköseen Kovanagi ja Stenbergin kanssa. Stenberg nyt menee sinne oikeaan laitaan. Se pystyy pelaamaan sitä. Helvetti. Zetterlundi kakkoskenttää Höglanderin kanssa. Noniin, jes. Mennäänkö tällä? Nostetaanko jopa Matias Maselli? Sitten menee kyllä miinuskemiaksi. Joo, siis herra jestas nyt. Onko uudet paketkin farssi? Tarvitaan parempaa. Björkkihän oli kakkosessa. Voi. Surkeata. Ei me nyt ihan kauden loppuun simuloida kuitenkaan. Mennään ennen trade deadlinea. Mut voittoi tarvitaan. Kyllä me nyt jostain se voittaa. No niin, heti ketjumuutoksella voitettiin 2 peliä putkea. Ja 3 peliä putkea. Olisiko Lände vai 4 peliä putkeen? Olisiko Lände pitänyt laittaa 6 ottelun voittoputkiin? Hyvä jätkät. Olisiko Lände pitänyt laittaa vaan sen ykköseen alusta asti? Siitäkö se oli kiinni? Ykköspistemies kakkoskentässä. Meillä ei vielä siis Stenlundi, kun Stenberg ja toi Kovanakki, niin ne ei vielä niin kuin... Ei ne mitään pistetykkejä ole vielä. Ne ei pysty vielä tossa overallissa siihen piste per peli. Se olisi kyllä kova niitten tolle mentaalillekin, niitten kemialle. Tai silleen, että ne kehittyy overallissa, että me pärjättäisiin nyt tällä kaudella. Saataisiin sinne playoffeihin. 20 ja 20. Tiukkaa kyllä on. Tulee tiukka taistelu. Me ollaan pikkasen pudottu tuosta playoff-taistelusta. Meillä on vähemmän voittoja kuin häviöitä. 21 voittoa, 24 häviöä. Ja nyt tulee vähän niin kuin 50-50 voittoa ja häviöä. Se voi olla, että me ei vielä olla tarpeeksi tasainen joukko tuohon playoff-paikkaan. Nyt tuli taas 2 voittoa, 1 häviö. Jos me pidettäisiin toi tahti, niin sitten me taas oltais. Devils häviö. Ai että St. Louis. Onneksi mulla on se tämänkin vuoden ykkönen, niin kuin mulla on joka vuoden meidän ykkönen, että silleen vaikka tulee farssikausi, niin nekin voidaan käyttää draftissa sit hyväkseen. Kingssi. Vegasi. En mä oikein tiedä, nyt taas 2 ottelun häviöputki tuohon. Mitä sitä jengin kanssa pitäisi tehdä? Coachi vaihtoa. Niin, no, siis meidän nykyinen coachi on yhden vuoden diilillä.
Että jos me ei menestytä, niin kyllä se vaihtoon menee. Me ei nyt vaan saatu parempaa sisään. Me ollaan playoff-paikasta 6 pistettä, villikorttipaikasta. Ei ole mahoton, mutta me ollaan vähän kaukana. Katsotaan noita statseja sitten vähän tarkemmin myös. Tehdyismaaleissa, siis jos me ollaan tehdyismaaleissa liigan 27. ja päästettyjen maalien keskiarvossa 30. YV on ainoa, missä me ollaan liigan paremmalla puoliskolla, niin mä en edes tiedä, miten me ollaan noin lähellä tätä playoff-viivaa. Noi tilastot ei kauhean hyvältä kyllä näytä, rehellisesti. Lände painaa -24. Miten tää joukko on näin paljon huonompi kuin viime kaudella? Mä en jopa niinku ymmärrä tätä. Erikoista. Kova nakki on -20 ja Stemberi -18. Meidän huippupelaajat ei pystynyt yhtään niinku nuoresi iässä kantaa tätä joukkuetta. Ei herran jumala, liigaa soi omissa. Mitäs meidän maalivahit? Pitääkö niitä nyt katsoa sitten? Veskarit. Onko veskareista kiinni? Wallstead ottaa voittoa ja Rimpinen on ottanut 10 peliä 1 voiton. 1 kiinni Rimpinen. Ei jumalauta. Siis Wallsteadillahan oli ihan hyvä rekordi. Nyt tehdään tämmönen juttu. Come on, nyt ei me petskumaali enää. Otetaan joo. Me otetaan nyt täältä näin, että automaattinen maalivahdin vaihdos pois päältä. Wallstead pelaa loppukauden. Ei Rimpinen mitään asiaa noilla näytöllä tonne tolppien väliin. Ei niinku yhtään mitään. Jos ei pärjää, niin sitten niinku... Tuolla kiekolla ei ollut. Tämähän on totaalinen farssi. Ei mitään asiaa sen tolppien väliin. Ei ole lasten katseltavista tämä touhu, kyllä. Onko nämä franchiset kuin erilaisia toisistaan vai kuin helposti osaat ennustaa, miten nämä menee just noiden tekoälyjoukkojen kanssa? No siis kyllähän vastustajien tiimit, niin yleensä ne samat joukkueet pärjää, mutta samaan aikaan niin mä tykkään franchisessa siitä, että joka franchisessa pelaajat kehittyy vähän eri tavalla. Eli siitä mä tykkään. Esim. Hei, kova nakki on 91. Mitä helvettiä? Siis come on! Kuinka hyvin toi äijä kehittyy? Stember ei pysy yhtään perässä. Stember on tällä hetkellä 2 vuotta vanhempi ja se on 5 overallia perässä Kovanakista. Toikin vielä. Onhan meidän pakko päästä playoff. Nyt tehdään moveja. Vikko Björk. Mä nostan Kotkaniemen 2 Masellin kanssa. Oisko tosta noin? Kemiat menee kyllä alas. Mä nostan pelkän Masellin 2, Högladerin 3. Joo, jotain pitää tapahtua nyt. Mut joo, ja sitten onhan, jos mä tekisin ihan normifranchiseja, niin kyllä tää menisi aika niinku samaksi tosi nopeasti. Sen takia, jotkut ei tykkää näistä säännöistä, mutta sen takia mä tykkään, että joka franchisessa on tiettyjä sääntöjä. Se tekee niinku itselle niinku pelattavuudeltaan joka franchisesta mukavasti aina erilaisia. Sitten mennään trade deadline alkuun. Katsotaan nyt, että 91 Kovanagilla. Kyllä me nyt päästään playoffeihin. Hei, 6 pistettä ja 2 voittoa peräkkäin. Rimpinen ei ole enää pöntössä, niin hyvä tulee. Ja Montreal. Nyt tulee, me päästetään ihan sikana maaleja muuten. Siis ihan käsit. Kattokaa näitä maalimääriä omia. 5-4 voitto, 6-5 voitto, 4-3 häviö, 5-3 jatkoaika häviö, 4-1 voitto. Liikaa menee maaleja omiin. Stember jäänyt kyllä telineisiin. Joo, ei Stemberin kehitys nyt näyttää erittäin huonolta. Pitääkö jossain vaiheessa harkita jopa Stemberin kauppaamista? Ollaanko nyt niin huonoissa vesissä jo? 28, 29 ja 6. Me ei vaan olla playoff-joukkue tällä hetkellä. Pitää olla rehellinen. Katsotaan joukkuetilastot. Me ollaan playoff-paikasta, Anaheimista. Me ollaan jo 8 pisteen päässä. Me pudotaan vaan kauemmas ja kauemmas. 20 peliä olisi jäljellä. 8 pistettä on tehtävissä, mutta on se kaukana. Herra jestas, se on kaukana. Lände, Kovanakki. Nyt ne on vähän enemmän pelannut plussalla, koska niiden plus-miinukset on vähän parantunut. Stemberi ja Kovanakki tekee kuitenkin saman verran tehoja. Ja nyt Stember on 88. Siis noi nousee kyllä tosi nopeasti. Se voi olla, että mä olin kauden liian ajoissa ton playoff-haaveen kanssa. Ehkä se on se ensi kausi sitten, mutta... Tai no siis uskotaan nyt loppuun asti. Katsotaan trade deadlinella, pystytäänkö me tekemään jotain kivaa. Me säilytään nykyiset vanhat, mennään kattoo. Avataan viimeinen vaihtopäivä. Kato Patrick Roy. Mulla on toi coachi vielä tämän vuoden loppuun sopparilla. Niin me mennään sillä nyt loppuun asti, kun ei mulla sitä coachibudjettia. Niin en mä nyt vuoden sopparia ostamassa ketään ulos tästä saatavilla. Marco Rossi, Forsberg, Philip Forsberg. Tehdäänkö pusku? Paljon Philip Forsberg maksaisi? Siinä voi, me tarvitaan maalitykki tähän joukkueeseen. Ei vitti, se on lauseke suojattu. Haluisiko se tulla tänne? Mennään katsomaan.
eli Nashville, Philip Forsberg. Maalitykkiä, meillä ei ole yhtään maalitykkiä tossa tai onks meidän joukkueessa ollenkaan maalitykkiä? 89 maalitykki, Philip Forsberg. Oisko villi? Kuinka, onko se nyt vähän tyhmä rupea puskea tässä vaiheessa? Mut Foppo voisi olla ensi kaudellekin hyvä, hei. Maalitykki siihen meidän... Siis me saatais maalitykki Kovanakin ja Stemperin viereen. Mä kyllä tykkäisin siitä. Mitä meidän pitäisi antaa Forsbergista? Mikä se vaihtoarvo on? Ei sillä ihan kauheasti oo. En mä nyt saa liikaa myydä mun Höglander! Hei! Jos mä saan Höglanderin vaihettua, silloin 7 millin diili 5 vuotta. Jos mä sain Höglanderin Forsbergista jotenkin nyt niinku naulattuu ton. Ei riitä vielä vaihtoarvo, mutta teekö se jotain tohon kylkeen? Maselli kanssa, hei. Maselli, onks vähän turha 6,5 milliä tossa? Pelaako se tällä hetkellä kakkoskentässä? Ei riitä. Matias Maselli, tämmösiä vanhempia pelaajia, jos mä en anna mun prospekteja pois. Höglander ja Maselli Philip Forsbergista. En mä tiedä, voiks mennä. Ei mene, pikit. Joo, ei pikkejä ei voi vaihtaa. Pikkejä ei voi vaihtaa, se on sääntö tässä franchisessa. Pirjeta. Edelleen mä haluan vaihtaa Pirjetaa. Musta tuntuu, että tästä voi tulla meille. Lassesta voi tulla loppufranchisesta meille aika hyvä tekijä. Erikssoni, top 6 pakki. Meillä rupeaa olemaan näitä pakkeja kyllä aika kivasti. Meillä on 2 top 6 pakin potentiaalia täällä. Mä annan toisen näistä veke. Eriksson lähtee. Nyt Nashville omistaa liikaa pelaajia. Otas Nashvillesta jotain takas, mistä haluaa luopua. Kyllä me nyt saadaan Foppa tänne. Olesiak menee farmiin jäätävällä diilillä. No niin, se kuulostaa mulle hyvältä. Me otetaan Jamie Olesiakin sopimuskin vastaan 5 milliä. Hylätty. Kamo, ei voi olla paljosta kiinni. Sulla oli se 1 pikki. Oli, ei kun niin, hetkinen. Totta. Colorado 4. No niin, Colorado. 4 päälle. Ei vaihda omaa vaan. Colorado 4 päälle. Philip Forsberg. Meidän on pakko olla lähellä. Siis oikeesti. Ja meillä on St. Louisin 3 ensi kaudelta. Onhan tää nyt mentävä. Mä annan eka ton St. Louisin 3. Ei, mä voin antaa ton 4. Meillä on kuitenkin nuo omat pikit, niin me ei tarvii miettiä noita. Noniin. Höglander, Maselli, Eriksson top 6 pakkiprospekti, 3 ja 4. 34-vuotias ja Philip Forsberg. Kyllä te nyt oikeasti hoidatte täällä. Come on! Ja Forsberg on jengissä ilman isoja prospektin luopumisia. Nyt oli aivan jäätävän hyvä. Siis nyt oli iso. Onko playoff-pusku? Siis jos ei tälle kaudelle, niin aivan viimeistään sille seuraavalle. Nyt miten oli L? Ei todellakaan ollut. Me saatiin Kovanax, Temper, Forsberg vielä +5. Saatiin maalitykki tähän jengiin. Ja Lände 2. Ai että. Vikkö nyt menee muuten kentät uusiksi. Björkki voi mennä Kotkaniemi ja Landeskogin kanssa. Sitten, niin no Höglanderista luovuttiin joo. Se vähän huonontaa kyllä hyökkäystä. Mitä meidän pitäisi laittaa nää? Zetterlund osaa pelaa vasenta laitaa. Me laitetaan Zetterlund sinne. Olsen jatkaa oikealla. Ja Grundströmihän on ollut tossa 4-kentän roolilla koko kauden tuolla Biltissä, niin jos se ottaa nyt sit tontin tosta 4-kentän vasemmasta laidasta. Nyt on mahdollista. Onko playoffit mahdollista? Ai että. Ja pakisto, joo Olesiakki ei pohjoismaalaisia pelaajia vaan pelaa NHL-kokoonpanossa. Pakisto pysyy samana. Josefsson on 90 overall. Mitä? Siis come on nyt. Siis tästä jengistä tulee ihan käsittämätön. Ei ehkä vielä niinku mikään kannusuosikki, mut olisiko jo ensi kaus? Olisiko jo tää kaus? Huhhuh. Ai että on ihana joukkue. Olesiak menee farmiin. Huhhuh. Mä laitan farmis vaan parhaat ketjut. Niin. Siellä, mä en tiedä mitä meidän farmilla menee, pitää mut katsoa se. Meillä on muuten farmissa aika hyviä pelaajia kanssa. Farmi. Kato, 37. Meidän farmijoukkue muuten dominoi. Let him cook. Ensi kaus tulee ole suuri. Perun puheen, Stanley Cup on tulossa. Capro on alusta asti, ekasta jaksosta asti, ekasta sekunnista asti sanonut, että Pohjoismailla näillä säännöillä ei ole mahdollista voittaa Stanley Cupia. Ja isoimmatkin heitterit muuttuu faneiksi. Kamo, ei nyt mitään lippuja hintoja. Se, joo, yläkatsomoihin maksaa 5 tonnia. Kyllä tätä jengiä tullaan katsomaan. Ai saakeli. Ai vitsi, mä oon haipeista tästä jengistä.
Löytyisikö pusko vielä playoffeihin? Kato, 3 voittoa heti 4 ottelun voittoputki deadlinein jälkeen. Come on, tullaan vielä playoffeihin tällä kaudella. Tullaan vielä. Me oltiin 3 pistettä enää playoffeista. Annetaan vähän musiikkia, annetaan mennä. Ja voittoi tulee. Pingvis seuraavana, voittoi ovista ja ikkunoista. Mikä trade oli toi Philip Forsbergin trade? Me ollaan hävitty 1 peli deadlinein jälkeen ja sieltä tuli toinen. Me ollaan 4. meidän divarissa, mutta me tarvitaan voittoa. Tulee tiukka loppu. Ai, 2 häviöä putkeen. Nyt pitäisi melkein mennä kyllä hitaasti. Mennään tää Ottava ja Devil Islanders peliä, katsotaan sitten missä me ollaan. Ikävästi tuli 3 häviöä putkeen tossa. Islanders, tuleeko voitto? Häviö. Mikä meillä on tilanne? Nyt Petteri Rimpinen asenne on huonontunut Pukukopin tapahtumien vuoksi. Mitä siellä tapahtuu? Ikävä tappioputki tuli tohon tärkeälle hetkelle. Okei, missä me ollaan sarjataulukossa? Korjaa vessat, niin pääset playereihin. Vessat ei ole korjattu. Onko? Okei, hetkinen. Mikä meillä on tilanne nyt? Meillä on 80 pistettä. Pelejä on jäljellä, onko nyt 6? 6 peliä jäljellä. Eikö ookin? Varmalle playoff-paikalle on liikaa pisteitä kyllä. Sinne on kyllä, tai no en mä 5 pistettä. Ei oo kyllä mahdoton, jos me voitetaan kaikki. Mites niinku, vitsi kun meillä tuli toi tappioputki tossa, oli jo niinku hyvä meininki. Oltiinko me lännes? Joo, me oltiin lännes. Lännes 8, no se on just se Vegas siinä. Me ollaan 5 pistettä perässä nyt. Mut meidän pitää voittaa nyt. Ei auta. Meidän pitää voittaa pelejä. Me ei saada tyyliin hävitä mitään näistä viimeisistä, mutta on mahdollista. Me just otettiin äsken se iso voittoputki, niin nyt vaan oikeasti samalla höögalla niin me voitetaan tää peli. Päivitä ja ylläpitä. Joku sanoo, että korjaa vessat. Joo, eihän täällä ole. Omistajatyytyväisyys on kamala. Mitä? Ei täällä on kato, mikä ei ole kunnossa. Kaikki on 0/100. Myymälässä ei ole henkareita, kioskissa myydään vaan jotain kuivuneita hodareita, parkkipaikalla ei ole parkkipaikkaa alivuokrattu viereiselle golfseuralle, ei tää niinku, joo ei nyt korjata, ei nyt pitää korjata, hei. Halutaanko me, että siellä kotikaukalossa käy joku? Varat ei riitä, mutta ei omistaja laita rahaa tiskiin. Kioskikin korjattiin. Ja noniin, Florida Panthersia vasta. Nyt on kyllä tärkeä matsi. 5 peliä jäljellä. Riittääkö? Älä laita omistajatilaa jatkossa. No joo. Se on kiva joihinkin välillä. Ensimmäinen erä. Me tarvitaan joka voitto loppukauden. Forsberg ja Olsseni tekee, mutta vähän niin kuin tämän kauden tarina. Me päästetään liikaa maaleja. Onko Wallstedista ykkösveskariksi? Toinen erä. 3-3. Olsen jälleen kerran. 3. erä. Jatkoajalle mennään. Me tarvitaan nyt se jatkoaika. Hei, kyllä me nyt rankkarit mennään katsomaan. Sen verran tärkeä tilanne, että rankkareille pitää mennä katsomaan. Ja eihän me olla nähty tätä joukkuetta ollenkaan tässä franchisessa vielä. Niin kuin jäällä. Näet mun hienoja pelipaitoja ja kaikkea, eli hei, nyt päästään näkemään sitten. Minkälaisia joukkoja oot saanut kasaan? Aivan sairaan. En tiedä riittääkö tällä kaudella playoffeihin, mutta niinku. Mutta jos me nyt jotenkin päästään playoffeihin, niin kaikki on mahdollista. Philip Forsberg! Onko tossa meidän hankintaa? Mitä ihmettää? Täällä on peli käynnissä. Markko, vitsi mennään nopeeta tahtia, että se ei selostaakaan. Markko vetää hyvä vasten, iso koppi. Kuka vetää seuraavana? Stenberg! Suoraa kilpi alas. No saatiin ainakin veto maaliin päin. Verhaegni. Miten tää on näin nopeeta tää tahti? Ei tuu nyt yhtään noita mitään välikutteita tai mitään. Nyt mennään ihan jäätävän. Kova nakki, 64. Pirkka Mikke Granlundi ei tee. Missä on ratkaisijat? Onko nuorille pelaajille playoff-paineet liikaa ja tolpassa? Siis tässä ei tuu yhtään uusintoja. Mä en tiedä, mitä tää on. Ja Landeskukki, iso hankinta. Missä on maalin tekijät? Hei, nyt joku pitää laittaa se kiekko häkkiin nyt. Seth Jones vastaan Wallstedi, iso Wallstedi. Me tarvitaan joka voitto loppukauden. Kotkaniemi. Jesperi Kotkaniemi, Porin suuruus. Ja Montebolt 0. Aivan käsittämättömän paskoja rankkareita. Aron Ekblad. Mitä keksii? Ekblad ja Wallstedi. Iso. Kuka meille ratkaisee tämän pelin? Zetterlundi. Ei jumalauta nyt. Tatsuk ratkaiseeko? Ei. Ainakin Wallstedi nyt
pääsee mun sydämeen, mut Björkki, Vikko Björkki, Rimpiselle ei tee junnukisoissa eikä tee nytkään. 7. kierros, Sam Reinhardt, tuleeko ratkaisu? Reinhardt ja Wallstedt torjuu. Hei, auttakaa nyt Wallstedia, herran jumala. Wenberg, 4. sentteri. Aika mielenkiintoinen haku, mutta se oli tyyli meidän parhaita rankkareita. Ei mene. Sam Bennett. Jätävä on vauhti ja Sam Bennett ratkaisee. Se on muuten sillä lailla, että pojat, me hävitään tää peli. 42 vetoa, eikä riitä. Mitä nämä rankkarit? Ei me noilla rankkareilla päästä pudotuspeleihin. Siis ihan oikeesti. Utahi vastaa seuraava peli. Ainakin me saatiin piste tosta, niin pieni voitto. Pieni toivo elää vielä. Jos me hävitään Utahilla, niin sit se on varmaan siinä. Ensimmäinen erä, 1-1. Setterlund ja Taish Iginla. Toinen erä, 2-1 Utahille. 3. erä, onko meidän kausi siinä? Joo, kyllä se on siinä. Tästä ei fanit nousta enää. Kyllä katseet nyt menee seuraavaan kauteen. Meillä on live mennyt hei vasta puoleen väliin. 2 tuntia jokainen Pohjoismaiden franchise. Tästä me keretään mennä vielä ensi kaudelle. Ainakin johonkin kohtaan. Voi. Playoff-paikka oli siinä. Ei meillä riitä pisteet, vaikka me voitettaisiin kaikki 3. Ja tuskin voitetaan. Oli ikävä. Deadlinein jälkeen oli jäätävä voittoputki, mutta Sitten tuli toi ikävä tappioputki siinä heti sen voittoputkin jälkeen. Mut mä oon silti tyytyväinen silleen, kattokaa nyt, jäätävä voittoputki tästä näin. Oliko 7 peliä Deadlinein jälkeen? Sitten tulee 1, 2, 3, 4, 5. Me hävittiin 7 peliä putkeen. Ja sillä me pudottiin pudotuspeleistä. Tuolla 7 pelin tappioputkella. Käydään nyt kausi vielä läpi. Me oltiin tosiaan liigon. Me jäätiin playoffeista. Me jäätiin loppujen lopuksi aika kauas. Eli oltiin muuten aika lailla yhtä lähellä playoffia kuin viime kaudella. 6 pistettä Chicagosta loppujen lopuksi. Kova oli taso lännessä. Philip Forsberg joukkojen paras pistemies. Totta kai suurin osa kaudesta Nashvillessä. Landeskogkin hommattiin 70 pistettä. Stenberg ja Kavanagh. Ootan enemmän. Ei meidän huippupelaajilla, ei ne voi tehdä näin pieniä pistemääriä. Mutta niiden kokonaisuus nyt nousi. Ehkä ne loppukauden pelasi vähän paremmin, mutta mä katson tarkalla silmällä, niillä on täydessä se vaihtoarvo. Jos ei tule parempaa suoritusta, niin sitten ei vaan riitä tähän joukkueeseen. Mulla kesti 7 kautta, että sain Kälkärin boffeihin. Oho! Jumalauta. Kälkäri taitaa olla aika vaikea jengi itse asiassa. Kun asetan tavoitteita vuoden alussa, odotan, että ne saavutetaan. Petyin kuitenkin tulokseen tällä kertaa. Älä ota tätä tavaksi, jotta vältät seuraukset. Ei helvetti. ei ollut areena loppuun myyty 28 kertaa. No en kyllä ihmettele, kun miettii, että vessat ei toiminut ja oli kaikki päin persettä, mutta annetaan olla. No niin, off-seasonille. Katsotaan. Foppa tarvii uuden soppari, Landeskog tarvii uuden soppari. Katsotaan, mitä me saadaan kehiteltyä. Mä luulen, että ne ei ihan hirveästi pyydä, koska me päästy playoffeihin. Eli anna niille huippupelaajille tavoitteita ensi kautta. No selkeästi pitää antaa semmonen, eikä edes tavoitteita, mutta meidän pitää antaa uhkauksia. Siis jos ei suorita, jos haluu pelattiin Pohjoismaissa, niin sitten ei vaan tiedäksä, ei riitä tommonen. Katsotaan muuten, hei täällä on 2 suomalaista eliittiä. Saataisko top 5 pikke, me saatais jompikumpi. Mikäs muuten, me voidaan muuten saada aika hyvä pikki, katsotaan. Se oli kaksi suomalaista top 5 kärjessä, se kyllä kiinnostaisi. Katsotko draft classi? Mä en oo kiinnittänyt huomioon, mutta siellä on muuten Colorado ja Toronto. Justhan me se katsottiin. Asetan lippujen hinnat. No annetaan nyt mennä vaan näillä omilla lippujen hinnoilla. Joo, yläkatsomot. Fanien palaute on neutraali. Lasketaan vähän hintoja. Me ei olla fanit päästy tonnilla jokaisen paikan hintoja. Me ei olla kuitenkaan päästy playoffeihin nyt 4 kauteen, niin. Kyllä fanit ansaitsee. Juu. Fanit ansaitsee pienen alennuksen. Yläkatsomokin 3,5 tonnin kausari, niin kyllä siinä niinku hinta on kunnossa. Että. Siellä on Stanley. Hetkinen! Siellä. Mitä mä näin? Colorado johti finaaleissa 3-0 Torontoa, ja sitten Toronto sai vielä Game 7, mutta ei tietenkään voittanut. Colorado Avalanche on Stanley Cup-mestari. Ei näköjään paljon haitannut, että heitettiin pois toi Landeskog. Tältä näytti
Pudotuspelikaavio. Siellä on Toronto voittanut Bostoni 4-1. Se on tärkeintä. Ihana. Palkinnot. Saatiko me palkintoja tälle kaudelle? Eli tämän franchise voittajienkin tähän asti St. Louis Devils Avalanche. Täytyy nyt sanoa, joku kysyi aiemmin, että onko nämä niinku liian samanlaisia nämä franchiseit, niin ekoilla kausilla St. Louis Devils, niin en ole kyllä kauhean usein nähnyt. President's Trophy Devils jälleen kerran. Mehän katsottiin viime livessä toi Devilsin joukkue. Siinä lopussa, jos teitä kiinnostaa, se oli aivan käsittämätön se Devilsin jengi. Mikään ei muutu, Toronto ja Game 7, just näin. Connor McDavid, Art Rossi, Harttikin McDavidille, James Norris Hughesille, maailman paras pakki oikeaskin elämässä. Lady Bing, Artemi Panarin, Calder Jiricekki, Conn Smythe McKinnon, Vesna Jake Allen, hetkinen. Bill Masterton, onko Esa? Esa on osoittanut sisukkuutta, hyvää urheiluhenkeä ja omistusta jääkiekkotoon hyväksi. Come on, Esa. Mitäköhän se on tehnyt? Frank Selke, Lindholmille, Ted Lindsay, Draisaitl, Morris Richard, Draisaitl. Näin. Alright, sitten draftia kohti. Katsotaan, mikä pikki me saadaan. Tulee olla tosi mielenkiintoinen. Noniin, Eurooppa. Me ollaan 12. Winnipeg nousi 11 sieltä toiseksi. Mikä lottovoitto? Ei saakeli. 12. Siis, jos me saatais vitospikki, niin me saatais eliittipelaaja. Tai Heino. Se menee vitosena tai kutosena. Pelaa Malmossa, sentteri. Pasi Heino, eliitti. Tai Nybergkin kyllä eliitti suuri kiinnostaa jonkun verran. Aika pieniä, 173 senttinen, 175 senttinen. Ja ykköspikki, joka on menossa, se on saksalainen. Onko täällä meidän pikillä menossa mitään pohjoismaalaisia? Ei oo. Okei, nyt käy kyllä huonosti draftissa. Me saatais meidän pikillä top 6 hyökkääjä. Se me saatais. Ei sekään nyt katastrofi oo, mutta niin ei se mikään lottovoitto oo, että tarvit pakkeja myös, se on totta. Katsotaan, ketkä jäi eläkkeelle. Sidney Crosby. Legenda. Mun jääkiekkovuohi, ehdottomasti. Ansei Kopitar, Claude Giroux, Sibanichev, Letangi, Tavesi. On aika iso lopettamisklassi nyt. Seuraavat pelaajat ovat valmentajia. Crosbystäkin tuli coachi. Tavesikin oli coachi. Noin, jatka simulointia. Vaihtaisiko äijät yrittäisittekö te vaihtaa ylöspäin vai ei? Mä voin kokeilla. Se vitospikki. Eli toi San Jose haluaisi luopua niiden varauksesta. Ai että. Pitäisikö meidän katsoa noin ekat 5 pikkiä? Jos San Jose haluaa luopua niiden varauksesta, niin mä kokeilen. En mä ehkä muuten lähde siihen. Mä jo niin paljon vaihdoin kuitenkin tossa, että mä sain Forsbergin, Landeskogin, Bröberin kumppanit, niin joo. Mä simuloin ekat 5 pikkiä. Katsotaan ketkä, jos kutosena on se 1 euro suomalainen jäljellä, niin sit me otetaan se. Eli ykköspikki on huippu, 83. 2 huippua draftissa, ei herran jees. Nyt on kova drafti. Eliitti suuri, se Nyberg menee 3. Seuraava Orri menee 5. No niin, nyt on totuuden hetki. Meneekö se toinen suomalainen 5? Ei mee. Tomastikki ei mene. Tomastikki. Eli täällä on se 1 suomalainen eliitti nyt jäljellä. Eli, ja San Jose haluaa luopua niiden 6. Mikä sillä on vaihtoarvo? Mitä me voidaan vaihtaa siitä? Hyökkääjä. Sentterihän meillä on. Meillä oli se sentteri. Missä se meidän sentteriprospekti oli? Meillä oli 1 sentteriprospekti. Missä se on? Pirjeta. No niin, Pirjeta menee tähän näin. San Jose omistaa liikaa pelaajia. Ei helvetti San Jose nyt. Tästä tulee vaikea. Kun mä ei voi vaihtaa niitä omia pikkejä, muutenhan mä flippaisin ton mun 1 tohon suoraan. Voi perkele. Meillä on joku 3 minuuttia aikaakin tässä. Vaihe Landeskogki. Sillä ei Landeskogilla mitään vaihtoarvoa, kun sillä on soppari menossa. Ja niin, jos me oltais tehty jatkodiili, niin se ehkä olisi. Mut Landeskog on hyvä ensi kaudellekin. Zetterlundi. Ei tässä kyllä, en mä usko, että me saadaan kun ei meillä ole ketään vaihettavaa. Mietitään nyt ajatuksella. Stenberg Kavanakki ei ikinä, Josefsson ei ikinä, Vikkö Björkö 87 ei ikinä, Piiparinen ei, me tarvitaan pakkeja. RM Olseeni. No kehitellään nyt joku. Olseeni mä voin ehkä laittaa tohon, San Jose omistaa yli 50 pelaajaa.
Sitten just se Pirjeta, aika paskan tarjouksen me voidaan kyllä laittaa täältä. Ei me nyt niinku ihan hirveästi. Ei me nyt, sit mä annan vaikka ton 6 massonin, ei meillä riitä. En mä edes lähde kokeille. Ei meillä riitä. Mä otan nyt ällän tosta. Ei riitä assetit. Ei riitä assetit Sanioseihin. Se olisi ollut 80 overall eliittipelaaja suorilta. Se olisi ollut kyllä aika kiva, mutta ei me saada sitä. Mutta täällä oli se yksi pohjoismaalainen. Meidän pitää nyt ottaa se liian aikaisin, mutta se on mitä se on. Suomalainen Jermota. Top 6. Top 6 on ihan ok. No en todellakaan vaihda Björkkiä. Björkki on 87. Laituri. Me tarvitaan Björkki. Noin, eli me otettiin tosta. Mä katon, oliko tossa muita eliittipelaajia enää. Vai oliko? Eli Jermoranta top 6 ja sen jälkeen pari top 6 suurta. Top 6 suuri, top 6. Okei. Eli me ei missattu eliittipelaajaa. Noniin, no mut se on tärkeetä. No sit tulle ei ollut edes niin isoa merkitystä, että me otettiin toi Jermonta. Moro Jude. Milloin lisää NHL Slapshottia? Ensi kuussa. Alright, sit katsotaan toiselle rundille. Täällä ei ole ketään pohjoismaalaisia ainakaan menossa näillä ränkeillä. Mennään vähän alemmas. Meillä on vaan pohjoismaista pelaajia skautattu, niin se pitäisi sitten. Ei ole ketään Missä? Okei, täällä on top 4 pakki, hei. Top 4 pakki Tanskasta. Aika kiva, hei. Aika kiva. Varttoni. Kyllä, jos top 4 pakin saa toisella kierroksella, niin mä oon erittäin tyytyväinen siihen. Joo, otetaan Varttoni. Tanskalainen kaveri, näin. Siis 79 overall top 4 pakki toisella kierroksella. Lottovoitto, huhhuh. Se toinen on melkein NHL-rosteri äijä saman tien. Mitä helvettiä, kakkoskierroksen tommonen. Toi on harvinaista. Alright, mennään sitten potentiaalin mukaan. Täällä olis Jalokivi, top 6 pieni. Kyllä mä siis top 6 hyökkään pienellä potentiaalilla, Jalokivi. Toinen tanskalainen, pelaa Hifkissä, Ganoni. Otetaan sieltä, ehdottomasti. Näin. Eli siis hyvä drafti tähän asti, ekat 3 kierrosta. Mutta se on, ei muut jengit on, muut joukkueet ei missään nimessä skautannut Pohjoismaita yhtä hyvin kuin me. Toihan pelaa jo ensi kaudella, Saattoi olla eliitti, mutta se on 7-pakki, eli. Mutta mun mielestä se on 4. ja 5. kierrokselle niin ihan niinku varten otettava riski, minkä vois ottaakin. Sitten, otetaan tää toinenkin eliitti. Pienellä chanssilla se voi olla joku hyvä edelleen. Top 9 pieni, joo. Kyllä. Tuo Kerttu live, Kerttu on yläkerros. Simuloi valinta. Eli te haluatte se haukkuu. Jos Kerttu laitetaan johonkin, missä ei halua olla, niin silloin on niinku helvetti irti. Silloin tulee iso ääntä. Mulla vähän lagas live yhtäkkiä. Okei. No mulla tuli joku ilmoitus, että frame drops. Saattoi vähän pätkästä, toivottavasti ei pahasti. Alright, ei oo kyllä ketään potentiaalista nyt täällä. No täällä on top 9, top 6 pakki. Otetaan vaikka se. Ehkä 3. paria ja tulee olemaan jossain vaiheessa Gustafssonin 6. kierroksella. Hyvä sekin. Mut toivottavasti nyt sit toimii, jos hetken pätkäsetit. Joo, edelleen. Elitte ei oo. Otetaan top 6, top 9 pieni. Joo, mennään vaikka sillä. Joo, se oli top 9 pieni. Mut hyvä drafti. Ekat 3 kierrosta niin aivan timanttia. Siis varsinkin me saatiin kyllä kakkoskierroksen varauksella toi Wartoni, niin oli ihan super. Ei eliittiprospekteja tällä kertaa, mutta pari semmoista tulevaisuuden kakkoskentääjää. Eli hyviä on nekin. Meidän coachilla on soppari loppunut, mutta mä luulen, että me palkataan kyllä uusi coachi. Me halutaan se A-coachi, ehdottomasti. Seuraavilla kykyjen etsijöillä on päättämässä olevat sopimukset. Joo, kyllä kykyjen etsijät tarvitaan lisää. Kyllä kykyjen etsijät tehnyt aika hyvää duunia. Edelleen mulla on aika huonot nämä kykyjen etsijät, mutta meillä on kyllä aika varmasti noin Pohjoismaiden pelaajat niin ollut tiedossa, että se on kyllä hyvä. Joo, tulkaa vaan jatkodiilillä tänne. Kaikki jolta loppu diilit. Tänne vaan sieltä Quincykin skauttaamaan vaan Pohjoismaita. Eihän meillä on noita pelaajia, jotka ei pelaa Pohjoismaista, niin skautattu, mutta eihän ne tarvikaan olla. Kuka sun lempipelaaja? Auston Matthews.
Sebbe Aho 2. Kyllä lämmitti sydäntä, että Aho nosti kannu. Lämmitti sydäntä. Ja Seben soitto, näettekö te Seben soito Suomi-poppi? Oli muuten aika super. Noniin, meillä on palkkakattoon kevyet 75 miljoonaa. Ja tästä lähtee nyt rakennus kohti contenderia. Kattokaa nyt. Nyt rupeaa olemaan korkeita overalleja. Ja Kavanakki, 20-vuotias 91, Stemberi, 89 overall, 21-vuotias. Josefsoni, 88 overall, 19-vuotias. Björkki, 21-vuotias, 87. Sitten me otetaan kokenut Forsberg Lände toho. Foppa 2 vuotta 11 milliä, mutta meillä on rahaa, siirroestävä lauseke. Voidaan antaa Fopalle, mutta Foppa, vähän vähemmän pyydät rahaa. Vähän 10,5 milliä. Olisiko tää 10,5 milliä 2 vuotta? Se näytti hyvältä. Sebeltä oli ääni mennyt. Sitten Lände, katsotaan paljon Lände pyytää 7 milliä 2 vuotta. Edelleen meillä on kyllä palkkakatos tilaa. Ja palkkakatto on mennyt ylemmästä, niin ei toi kauhean paha ole. Ja sillä ei ole edes lauseketta. Mä luulen, että Lände liiderinä voisi hyväksyä 6,5 milliä. Palaa tänä iltana. Sitten on Zetterlundi. Siitä Zetterlundi. MP Dallas Starsin Rantanen. Kyllä mä Dallasista aina sillä tykännyt. Se on suomalaisia kuitenkin. Heiskanen aina ollut yksi lemppareita. Ranekin on hyvä. Hintsi-kumppanit. On se yksi mun suosikkeja lännestä. Zetterlundi 5,5 milliä 4 vuotta. Kyllä me tarvitaan näitä oikeita laitoja 85. Tai no mietitään itse asiassa. Katsotaan hyökkäjiä ensi kaudella. Jos meidän ykkönen on Forsberg, Stenberg ja Kavanakki. Totta kai. Sitten kakkonen on Lände, Björkki. Onko se Lände, Björk ja Zetterlundi? Vai laitetaanko me Kotkaniemi siihen keskelle Björkin ja Länden kanssa? Kumpi me laitetaan? Me ei periaatteessa edes tarvita välttämättä tuota Zetterlundia. Mutta en mä nyt sitä assettina voi antaa silti, en mä nyt anna sitä kävellä silti. Koska meillä on palkkakatto, niin kyllä me nyt solmitaan kaikki, ketä me pystytään. 5,5 milliä Zetterlund 4 vuotta. Mä en vaan anna lausekkeita. Kotkaniemi, ehdottomasti jatkaa. Aika paljon pyytää Kotkaniemikin. Kyllä nyt rupeaa olemaan ehkä palkkakatonkaan. Ei nyt saa ihan liian paljon tätä rahaa antaa kuin karkkia täällä, mutta jengi nimittäin pyytää aika paljon. Mutta se on kuitenkin tärkeä solmia noin. Wennberg 4-kenttää. Mun mielestä Wennberg 4 on ihan tarpeeksi hyvä sentteri. Siitä. Sitten Kapanen voidaan antaa kävellä. Tai miten eikö Kapanen pelannut itse asiassa aika hyvin 4? 20 pistettä, -4. Paljon sä pyydät, Kapanen? Onko susta 4 rooli? 2 milliä 4 pelaajasta, joo, ei käyttöä. Aram Olsen ei noussut viime kaudella. Tää on itse asiassa vähän huolestuttavaa. Kuitenkin top 6 kakkoskentän hyökkäjän potentiaalisilla. Ja 81. Hollanderi annetaan kävellä, ei käyttöä. Söderblumi, no pidetään AHL:ssä, jos me tarvitaan vaikka pelaajaa sitten jossain vaiheessa. Sitten on Stemberi, Helenius, joo, nää on hyviä tämmösiä, voi vielä kehittyä Stember, Helenius. Niiden roolit on niiden potentiaali on niinku hyvänä kolmoskentän pelaajana, niin ehdottomasti solmitaan, ne on vielä nuoria. Siinä on pari hyvää pelaajia 4. Tai sitten jos ne pelaa NHL-kokoonpanossa, niin potentiaalisesti sitten playoffeihin. Hyviä tommosia varapelaajia. Jermonta, ei tarvi vielä tehdä diiliä. Junnila solmitaan vaan, kun se on UFA-ajanta ilmaiseksi prospektin kävellä. Sama Inkisen kanssa. Paljon mulla jää palkkakattoa, mielenkiintoista. Pitää katsoa, ketkä hyväksyy ja ketkä ei. No niin, mennään parilla päivällä eteenpäin. Mikä täällä on tilanne? No eli kykyjetsijöitä. Joo, niitten jatkodiilit ei kiinnosta ihan niin paljon kuin näiden pelaajia. Jesperi Kotkaniemi hyväksyy. Landeskog hylkää. Lände haluaa enemmän rahaa. En olisi uskonut Lände susta. Forsberg hyväksyy, hyvä Forsberg. Ja Zetterlundi hylkää. Okei. Zetterlundi ja Lände haluaa lisää rahaa, mutta meillä on palkkakattoon 61 miljoonaa, eli se ei ole kyllä mikään ongelma. Se ei ole kyllä todellakaan mikään ongelma. Mä voin Ländelle vaikka maksaa sen 7 sitten. Ehkä vähän vähemmän. 6,6. No annetaan 6,9. Tai sen verran, että se menee maksimiin toisen sopimuskiinnostus. 6,97. Yes. Ja sitten vielä se Zetterlundi. Paljon mä tarjosin Zetterlundi? 5,5 mä tarjosin. No vaikka 5,8. Näin. Oliks meillä veskareilla mikä tilanne? Chatti, kysymys Apulas GM:lle. Molemmat veskarit on ilman diiliä. Riittääkö Wallstedilla ykkösveskariksi Stanley Cup-joukkueeseen? Pelannut isoa roolia täällä.
semmoista 91 ja alle on prosentit. Mutta ei ole yhtään kautta niinku, vaikka yli 91,5. Ei ole semmoista ihan huippukautta ollut missään vaiheessa. 7 milliä pyytäisi Waasteeri. Mitäs Rimpinen? Siis Rimpinen oli ihan jätettä viime kaudella. 10 peli, 1 voitto, sitten me ei voitu laittaa sitä pönttöä enää. Pitäisikö Rimpisellä antaa isompi rooli ensi kaudella? Paljon se pyytää? Rimpinen pyytää vaan 1 millin diiliä, joo. Ehkä mä nyt solmin ton Waasterin tosta, ja se haluaa vaan vuoden diilin. Ja meillähän on rahaa antaa vuodeksi, niin sä saat sen 7,7. Mutta meidän pitää vähän katsoa ton kanssa, että mikä on tilanne. Kato, ketä siellä vapais on. Niin, ja mehän voidaan vaihtaa toi Waaster, jos sit siltä näyttää. Riittää hyvin, sainaa vaan molemmat. Kehittyvät kuitenkin vielä. Se on totta. Se on Jermo Ranta eikä Jermonta. Okei, sori. Jermo Ranta, jes. Hyvä, että korjaatte. Ensi kaudella poffei. Just näin. Kyllä isot. Ja mehän nähdään tässä jaksossa, mitä se ensi kausi lähtee. Mulla on hyvä fiilis tosta ensi kaudesta. Ja te olette varmaan huomannut, että mä oon ollut aika hypeä tästä franchisesta. Mun mielestä tää on ollut tosi hauska. Jotenkin erilainen, kun drafti on pitänyt kiinnittyä eri tavalla, sitten nämä pohjoismaalaiset tässä. Ja kun me ollaan, tää on jo nyt tässä vaiheessa paljon parempi, mitä mä ajattelin, että tää tulee olemaan. Noniin, jes. Eli ketä tulee olemaan free agenteissa? Edelleen meillä on ihan käsittämätön määrä palkkakattoa. Muistakaa se. Ja minään vuotena meillä ei ole oikein ollut niinku ketään kehen sitä tuhlata. Että olisiko nyt se pohjoismaalainen iso. Anton Lundell on free agent. Siellä se on. Come on, Anton. Ja kiinnostus seuraan on maksimi. Meidän ei tarvi miettiä. Me otetaan, mä en anna sulle Anto, mä anna sulle Lundell lauseketta. Mä en halua olla jumissa suhun. Mutta mä voin antaa ilman lauseketta sulle vähän enemmän. Saat vaikka 8,5 milliä ilman lauseketta. Olisiko siinäkin Anton Lundell tommonen pikkukiva? Ai että, kun kaksinkertainen Stanley Cup-voittaja tuotiin Pohjoismaihin. Ai että, hyväksyy suoraan. Ei tarvi edes neuvotella. 8,6 milliä, mitä 4-5 vuotta ilman lauseketta. Tuu tänne vaan. Nyt laitetaan juhlat käyntiin. Jengi lähtee torille. Anton Lundell. Vihdoinkin on free agencyssä jotain, johon käyttää tätä massia. Loistavaa Lundeli. Sitten. Ketäs muita? Pakkejahan, jonka... Oh. Laina! Pote! Maalintekijöitä tarvitaan. Onko Patrick Laineesta kiinnittää homma? Meillä on vain yksi maalitykki, joka on Forsberg, ja meillä on palkkakattoa. Kyllähän se Patrick Laine. Onhan se nyt tultava. 3 vuotta. Haluu pelata top 6. Et sä nyt tuu Pate tammosilla vaatimuksilla tälle. Herran jumala. Käsittämätöntä Pate. Katsotaan muuten maalivahit. Onko Pate joka kerta? Mutta oliko Pate viime franchisessa? Bobby vapoilla markkinoilla. Ei täällä ole parempia veskarit Pohjoismaista, mitä meillä on. Patrick Laine, oh my god. Pate jengi, niin prospektit ja varjo. Okei, Pate, nyt pitää neuvotella hei tästä diilistä. Pate, mikä täällä on tilanne? Charmi, annetaan Patelle pikku. Eikö se kiinnostus seuraa jo maksimi? Ei tarvii mitään. Noniin, eli sopimus. Sä haluat sen top 6 roolin. Luvataanko me Patelle chatti top 6 rooli? En mä tiedä, jotenkin liiku. Joo, saat sen 7 milliä, mutta kysymys kuuluu nyt, että joo, mennään sillä. Hinta on reilu, mutta se lupaus. Eli lupaukset. Sä haluat sen top 6 rooli. Top 6 hyökkäjä. Lupaa YV-aikaa. Höglander ulos. Höglanderhan meni jo. Pate top 6. Sitten meillä olisi kyllä 2 sniperia top 6. No niin, Pate. Joo, mä oon myyty. Mä oon myyty, Pate. 7 milliä 3 vuotta. Patrick Laine. Joka ikinen kerta. Laineen avulla Stanley Cupia. Ei sulla voi olla Team Pohjoismaat ilman Patrick Lainetta. Ja mulla on edelleen 30 miljoonaa palkkakattoa. Ja täällä on Eetu Luostarinen, joka me vaihdettiin pois viime kaudella. Oisko 4 kenttää siitä? Siitä muuten Luostarinen. Ja hei, me ollaan taas tosi paljon palkkakaton alle. Meillä on 30 miljoonaa tilaa palkkakatossa. Niin jos mä teen Luostariselle 1 vuoden paluumuuttajadiilin ja sitten mä maksan Luostariselle silleen, että me ollaan se palkkakaton minimi. Joka ikinen äijä nyt! Niin se olisi hyvä. Vaikka 12 milliä.
Mitä mä sanoin siitä pyhästä kolminaisuudesta GM, naurahtava hymiö. Just näin. Ahteriksi, iso kiitos 2 eurosta. Ai. Mikä se oli? Rimpinen, Laine ja Pulju. Mut siis Puljuhan meillä ei ollut pitkään aikaa franchiseissa, herra jestas. Huhhuh. Mitä on missannut ja mitä mieltä Toronto-treidistä? Mä sanoin tuon Toronto-treidiin aikaisemmin mun mielipiteen, niin mä en nyt sano uudestaan. Mutta nyt meillä on loistava tilanne. Mä kopsaan mun Discordin, mitä mä laitan mun Discordiin, jos kiinnostaa toi Toronto-treidi. Oho, mitä ei pysty liian pitkä kommentti. Ai täällä on tämmönenkin. Hetki pieni, niin mä laitan tän tänne. Ei tää lagaa nyt ihan sikana. Alright, mut katsotaan. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen hyväksyykö luostarin? Eikä se hyvä. Perkele! Ai kun satelee. Ai kun jäsenyyksiä satelee. Tai anteeksi jäsenyyksiä kun lahjoituksia. Iso kiitos Jimi 1 eurosta. Come on Jimi. Sytyn. No itse asiassa mä en nyt pysty linkkaamaan tohon. Mut hyvä treidi Torontolle. Hyvä treidi lyhykäisyydessä. Hyvä treidi. Me säästettiin 4 milliä palkkakattoa. Se oli mun mielestä se treidin tärkein juttu. Siis ihan oikeasti. Se oli loistava. Loistava treidi Torontolle. Ai totta, coachi. Oi, totta, herran jestas. Nyt meillä käy vahinko. Henkilökuntaa, kai täällä coacheja on vielä. On A+-coacheja. Mut ne pyytää niin helvetisti, kun chatti, mulla ei ole budjettia. Mun mielestä omistajatilassa ei voi mennä budjetin yli. Mä voin kokeilla vielä. Mulla nyt ei ole mitään erillistä sääntöä siitä. Rob Brindamur just voittanut Stanley Nyt Cupin. oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Jim Hiller on Toronton uusi coachi. Onko Torontoon tullut uusi coachi? Salmikoe, iso kiitos 2 eurosta. MP Toronton uusi coachi. Miksi Jim Hiller ei kerro mulle nimellä mitään? Hei nyt ei paussille nyt tää franchise. Kuka meidän coachi on? Nyt näette live-reaktio. Mitä helvettiä? Jim Hiller. No niin, nyt katsotaan kimpassa tää homma. Kuka meillä on coachina? Hei. Ootas nyt, mä laitan teille tähän näin. Noniin, mä laitan teille näkyviin. Nyt franchise mode paussille hetkeksi. Meillä on uusi coachi Torontossa. Nyt otetaan scouttaus tähän näin. Näin. Jim Hiller. Welcome new coach. Okei, 24 minuuttia sitten. Niin Vegasissa, ei kun Kingsissä coachannut. Ei kertonut nimi mitään. Okei, se on ollut... Niin. Se on Torontossa ollut on kokemus Torontosta. Okei, on kokemus Torontosta. 4 vuotta ollut Torontossa apulaiskoutsina. Islandersissa sit ollut pitkään apulaiskoutsina. Ja se on 2 kautta nyt ollut NHL:ssä. Kingsissä. Siis mä mietin... Ei nyt ollut semmonen seksikäs nimi. Siellä oli pari isoa kihoa markkinoilla. Varsinkin tää Vegasin, tää Cassidy. Cassidyhan olisi ollut se iso kiho. Se nyt olisi ollut ehkä se kiinnostavin, mutta en tuomitse sainausta. Mutta tultiin isoon organisaatioon nyt aika pienellä kokemuksella kyllä. Se kertoi aika paljon, että en tunnistanut kaverin nimeä. 2 kautta ollut Kingsissä pääkoutsi. Ei mitään muuta pääkoutsauskokemusta. Mutta Kingsin 2 vuotta saanut playoffeihin. No joo, en vihaa. Mennään takas. Joo, no niin, se oli live-reaktio. Katsotaan Brindamur. Mua kiinnostaa vaan, voiko mennä ton budjetin yli. Mä en usko, että voi, mutta tsekata. Mitä mieltä Jim Hilleristä? En mä tiedä. Toronto on aika out of the box haku, mutta mä en oo semmonen kuin moni, että mä en niinku ennen kuin edes näyttänyt mihin pystyy, niin ruveta niinku kritisoimaan ketä. Kokoonpano ei vastaa haasteita. Joo, ja mä luulen edelleen, että se budjetin yli ei vaan voi mennä. Niin tehdään nyt semmonen juttu. Ai voi mennä yli. Voiko oikeasti mennä yli? Saanko sun vanhat patjat? Et valitettavasti. Pyydä omistajalta lisää rahaa valmentajia varten. Siis voiko mennä yli? Nyt come on, Cole Nation. Iso kiitos 2 eurosta. Come on. Perkele! Pyydä omistajalta Kamaa lisää mitä rahaa isäntä. coacheja varten. Niinkö? Siis voiko niinkin? Hetkinen. Hyvin menee Cole. Meillä on siis... Nyt ei kannata missata tuota ensi kauden alkuun, koska meillä tulee olemaan nimittäin joukkue kunnossa. Mutta nyt me tarvitaan valmentaja tälle joukkueelle. Jengi on mintissä, mutta onko meidän coachi kunnossa? Toimintabudjetti. Pelaajien palkat. Areenan toiminnot.
Niin täällä on tää valmentajan budjetti. Mutta siis mulla on maksimi täällä valmentajan budjeteissa jo. Ei, meillä on vaan meillä on aivan pers auki meidän omistaja. Siis ei oo mitään Jalliksen lompakkoa nyt siellä, ei. Tai jotain Saudi-öljyrahoja. Meillä on ihan persaukinen omistaja. Ei niinku maksa yhtään mitään. Yhtään mitään noille. Ei voi mennä yli. Joo, noniin. No ei, mutta siis meidän pitää ottaa B-coachi sitten. Ei vaan niinku auta. Täällä on 3 B-coachia. Katsotaan paras. Mika Zibanejad. Mut se voi olla hei nuori kehittyvä coachi. On ruotsalainen, sopii Pohjoismaiden brändiin. Otetaanko isolla sopparilla? Mika Zibanejad, meidän NHL-päävalmentajaksi 4 vuoden diilillä. Kehittymään tohon noin. Kyllä. Siinä on meidän joukkueen tulevaisuus. Me luotetaan Sibaan. Siba kehittyy. Nyt oikeesti äijät. Kamo. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Ai! Eki M. lapsi karkkikaupas tän Franghisen kanssa. Ja Mika Zibanejad. Just näin. Ahteriksi iso kiitos 2 eurosta. Siis tää on... Meillä on siis... Seuraavaksi alkaa 5. kausi. Meillä on näin hyvä runko jo nyt. Me ollaan niin paljon ennalta. Meillä on 6 kautta aikaa voittaa kannu tällä joukkueella. Uskotteko kotona? Sibaa sieltä coachiksi, nuori coachi. Siis oh my god. Omistajan odotukset. No niin, mitkä ne omistajan tavoitteet on? Haluan parannuksia top 4 puolustajiimme. Oho, okei. Omistajat mielenkiintoinen. No, jotta meistä tulee varteenotettava haastaja. No mä itse asiassa vähän fiilaan. Kioskimme tarvitsevat päivitystä. No laita rahaa tiskiin niihin kioskeihin sitten. Tuu mulle kitise, kun sulla ei ole lompakossa penniäkään. Vikki ja Björkki on 87. Meillä on ihan sairas jengi. No niin, Kavanakki on herra jestas nyt. Miten me edes laitetaan? Mikko Björkki 2. Patrick Laineelle mä oon luvannut sen 2. rooli. Onko se Laine Björkki, Landeskog sitten? Lundeli 3. sentteri ja siis... Setterlundi, aivan siis käsittämätön joukkue. Meillä on Kotkaniemi ylimääräisenä täällä. Siis meidän pitää tyyli treidaa toi Kotkaniemi. Siis meillä on ihan käsittämätön joukkue. Siis se on ihan totta. Siis omistajan oikeassa. 1 top 4 pakki tähän. 1 top 4 pakki. Kattokaa tätä joukkuetta. Oh my god. Budjetit ja omistajan piheys muistuttaa Arizona Coyotesin vastaavia aikoja. No joo. Missä on budjetti? Kovanakki, Stenberg, Landeskog. Hyvältä näyttää. Stenberg joukkueen kapteeni. Noniin, come on. Nyt, ketä olisi vaihdettavissa pelaajissa? Me tarvittais se pohjoismaalainen pakki. Olisiko ketään täällä näin suoraan saatavilla? Top 4 pakki, pohjoismaalainen. Provorov ei. Olisiko Miro Heiskanen? Sitten toi meidän hyökkäys on ihan käsittämätön. Meidän hyökkäys on aivan käsittämätön ensi kaudelle. On niin syvä hyökkäys, että alta pois. Mutta se on ihan totta, siis 1 pakki kun saatais siihen, siis 1. Tää voi olla 1 pakista tää kannu kiinni jo tässä vaiheessa. Kuka olisi uskonut? Mä annan nyt itselleni kredittiä, että tää saattaa olla parasta duunia, mitä mä oon ikinä tehnyt GM:llä tää franchise. Siis oikeasti tälleen, miten tää jengi on kehittynyt. Ehkä mä opin tästä tulevaisuutta varten, että niitä pikkejä ei saa vaihtaa niinku pois. Tässä näkee, kuinka hyvä jengi noista pikeistä oikeastikin saa niinku rakennettua, kun ne vaan pitää. Mikä Granlund oli saatavilla? Mutta se on jo 7-8, se on pudonnut vähän liikaa. Joo, ei oo ketään Ei oo ketään. Niin ja se totta, Mika Zibanejad osaa suomea täydellisesti, se oli muuten hyvä pointti. Okei, joo, ei ollut siellä ketään. Mutta sitten me mennään pelaajahakuun. Alright, me mennään pelaajahakuun ja me etsitään vaan pakkeja. Katsotaan, ketä puolustajia täällä on saatavilla. Ei kai oo väliä nyt, että kumpi puoli on. Täällä on Hughes Dubontti. Me tarvitaan niitä pohjoismaalaisia. Rasmus Dahlin, mutta sillä on no move clause ja taitaa olla vähän liikaa trade-arvoakin. Miro Heiskasella no move clause. Siihen ei voi vaihtaa. Verhoff Hannifin. Sandin Pellikka on tullut... Sandin Pellikasta on tullut franchise-pakki tässä näin. En oo kyllä ennen nähnyt Sandin Pellikkaa franchisena. Mä sanon muuten aina, kun puhutaan Pellikasta. Mä edelleen uskon, että tästä äijästä tulee IRL:ssä ihan sairas. Mä oon aina rakastanut nähdä, kun tää äijä pelaa. Varsinkin silloin junnukisoissa aikoinaan, mutta se ei oo lyönyt läpi vielä NRissä. Oisko Sandin Pellikka?
Meillä on niin paljon hyökkäjiä chatti nyt. Meillä on niin paljon hyökkäjiä. Mä luulen, että me voitais ehkä jotenkin saada kehiteltyä toi Pellikka. Se on 24-vuotias. Se on 24-vuotias. 3 vuoden diilillä. Mut kuka me... Chat, kysymys. Meillä on hyökkäjiä ihan perkeleesti. Vaihtaisittekö te Vikki Björkin suoraan Sandi Pellikka? Mä voisin tehdä sen. Me vaihdettaisiin käytännössä samantasoinen nuori hyökkääjä nuoreen pakkiin. Meillä on tällä hetkellä Anton Lundell meidän 3. kentässä. Meillä on Kotkaniemi meidän 4. Me saatais Kotkaniemi 3, Lundell 2. Samalla sekunnilla ja me saatais toi pakki tohon noin. Se olisi niinku luontainen tässä trade. Se olisi tosi luontainen trade. Periaatteessa, mullahan on se sääntö, että mä en saa sainattuja pelaajia tradea heti. Mun mielestä, tai no sehän on ihan legit. Niin mä en saisi niinku Lundellikin tradeas. Mä voisin melkein tradea Lundellikin, mutta se olisi sitten deadlineilla. Anna mennä. Ei Björkkiä boys. Niin no siis Björkki on 89. Björkki on kyllä kiinnostava. Mut me ei saada tuota Pellikkaa, kun se ei lähde tuota... Meidän pitää antaa jotain, että me saadaan... Meidän pitää antaa jotain isoa, että me saadaan se. Se on ihan selkeä. Ja Vikki Björkhän olisi siitä. Se olisi tyyli Björkki ja Kotkaniemi, niin se menisi niinku samalla sekunnilla läpi se diili. Menisi samalla sekunnilla läpi se diili. Mielenkiintoinen tilanne. Heitetään Kotkaniemi tähän näin. Kotkaniemi. Mä katon, jos mä saan tän ilman. Tietenkin, jos me saatais molemmat, niin se nyt on ihan lottovoitto. Mutta katsotaan. Okei, nyt mennään. Meillä on tää Whartoni. Jollei me ei muuten tehty sopparia. Mutta tää on se top 4 pakkipotentiaali, joka me varattiin toisena viime vuoden draftissa. Mutta jos tulee Pellikka, me voidaan vaihtaa se. Niin jos me otetaan Kotkaniemi ja Whartoni, siinä on pari hyvää Detroitille. Mä yritän pitää Björki. Se voi olla mahdollista. Täällä on Lundqvisti, mutta tää ja taitaa pelaa mun NHL-kokoonpanossa tällä kaudella, eikö pelaakin. Niin mä en ehkä sitä vaihtaisi pois. Mutta siinä olisi prospekti. Luostarinen pelaa 4, mutta se oli taas free agentista sainattu. Goodmanson. Kotkaniemi ja varauksia. Mä voin vaihtaa muovia varauksia tässä franchisessa. Lundell ja Kotkaniemi. Mä voin vaihtaa Lundelliin ennen deadline. Goodmanson. Mä heitän tän top 77 overall top 6 prospektipakki. Detroit omistaa liikaa pelaajia. Ei se mene kyllä tolla. Mä melkein antaisin nyt vaan Lundqvist. Mä annan Whartonia Lundqvist. Perkele! 2 top Laine 4 helvettiin. prospect-pakkia. Laine helvettiin. Mut me sainattiin Laine justiin. Mulla on toi sääntö, että mä en saa vaihtaa niinku sainattuja pelaajia ennen deadlinea. Eihän NRiskään kukaan saina free agentista pelaajaa ja vaihtaa sitä heti pois. Sign and tradeit on eri asia, mutta se, että sä otat free agentit pelaajia, se vaihtaa jonkun heti vekeni. Niin, en mä sitä. Mutta tääkin on semmonen trade, mitä me voitais sit ehkä tehdä deadlinella helpommin, jos me tradeataan Nyt vaikka oikeesti äijät. ikinä. Joka ikinen Ai kun tulee. Täydennä pyhä kolminaisuus 40 shits and giggles. Sul on massia ja kuiteski 2/3. Nyt GM pilkes silmäkulmaan ja kannu kotiin, DD. Ai puljujengi! Ahteriksi iso kiitos 5 eurosta. Jengi haluaa ihan tosissaan puljujoukkueeseen. On tää melkoiseksi mennyt. No niin, otetaan Solomoni tosta noin. Ne haluu luopua Detroit siitä. Mä kokeilen. 2 top 4 pakkia. Nuorta top 4 pakkia. Hyvää prospektia. Periaatteessahan, jos me jaksettais vähän venata, niin jompikumpi näistähän nousi saman tien niin kuin siihen 83 84 jossain kaudessa. Mut kun mä haluun menestyä nyt, ja ne ei oo kuitenkaan franchise-pakkeja niin kuin Sandi Pellikkaa. Ja Kotkaniemi siihen. 2 top 4 pakkia ja Kotkaniemi, joka on aivan alikäytetty tällä hetkellä meidän joukkueessa, Sandin Pellikkaan. Meneekö läpi? Ei mene läpi. En mä ajatellutkaan, että se menee läpi, mutta piti testata, mikä on Detroitin halut tähän näin. Se olisi kyllä, jos mä saisin ilman Björkkiä tämän tradein läpi, niin se olisi kyllä niin kuin me lähdettäisiin torille melkein saman tien. Että se olisi kyllä iso. Katsotaan, ketäs muita prospekteja meillä on, Nyt jota me ei oikeesti oikein äijät. tarvita. Joka Hei, ikinen äijä Aram nyt! Olseni. Perkele! Aram Ulaholle Olseni. Tanelikaappia. Top 6 potentiaali hyökkääjä. Meillä on liikaa hyökkäjiä tällä hetkellä. 4-ketjun rooli, 21-vuotias. Me laitetaan se tähän tradeen. Tai Pirjeta. Meillä on senttereitä liikaa. Lasse Pirjeta ja Olsen. Me voidaan treidaa vaikka ne molemmat. Kyllä me saadaan tämä trade läpi. Luseder, iso kiitos 200 eurosta. Noniin. Mulla on äijä laittaa tähän tradeen.
te saatte mun prospekteja, kunhan mä saan ton Sandy Pellikan tuolta. Se tulisi olemaan jäätävä. Se tulisi olemaan jäätävän iso. Sieltä niin. Meneekö Pirjetä, Lasse Pirjettä tähän päälle? Meneekö läpi? Ei mene. Ja sit mä laitan vielä sen yhden. Kyllä saa hyvä vastineen Adam Olsen vielä tästä. Kyllä saa hyvän vastineen Detroitti, mutta jos me saatais tohon yksi franchise pieni pakkikin, niin kuka meitä voi estää enää oikeasti? Kuka meitä voi estää? Tää on tämmönen Vegas Golden Knights diili. Näin. Eli Sandin Pellikka Kotkaniemeen 2 nuoreen top 4 pakkiprospektiin ja 2 top 6 prospektiin. Ne saa 4 kakkoskentän potentiaalin pelaajaa plus Kotkaniemen Pellikasta. Ne saa käytännössä täyden kakkoskentän Sandin Pellikasta. Kyllä te nyt hyväksytte tän. Meneekö läpi? Hylätty! Okei. Erikoista. Se on se Björkki varma. Se menisi aika 1-1. Ai että. Tai mä voisin Zetterlundia antaa. Se oli mulla valmiiksi tässä. Mä otan Olsenin pois, mä laitan Zetterlundin tilalle. Sitten tää trade menee läpi. Zetterlund tilalle, Olsen pois. Noin. Nyt menee läpi. Mä otan Olsenin sit Zetterlundin tilalle tohon rosteriin. Edelleen hylätty! Hei, kyllä te nyt aika paljon saatte. Ei jumalauta, miten tää ei mene läpi? Meillä on vaihtoarvossakin, annetaan muuten aika paljon tohon noin. Detroit tietää, jos ne hyväksyy tämän kaupan, niin me ollaan niinku loppufranchise, me voitetaan kaikki kannut. Ne tietää sen, ne ei halua hyväksyä sitä. Ne haluu tän Goodmansonin, mä kokeilen vielä sen kanssa. Silleen, että ne haluu kaikki meidän pelaajat, ketä me annetaan. Hylätty. Okei. Jesperi Kotkaniemi kuitenkin kiinnostaa. Ai että. Mä en tee vielä mitä. Meillä on trade deadlinella meillä on taas enemmän sitten. Me voidaan palata tohon tradeen. Meillä on paljon niitä top 4 niinku prospekteja, joka me voidaan nostaa tohon rooliin. Niin mä ehkä luotan, että ne kehittyy tarpeeksi. Ja jos se ei kehity, meidän jengi on tarpeeksi hyvä, että ne voittaa pelejä, ja sitten me vaan upgradeataan deadlinella tätä. Eli me mennään tällä mutta Kotkaniemi pitää saada hiuksista peke. Ei me voida Kotkaniemeä peluttaa he 4. Että Kotkaniemestä pitää saada joku takaisin. Mä heitän Lundqvistin 2 pariin, koska silloin tosiaan se top 4 rooli. Se voi nousta nopeasti tohon rooliin tohon noin. Ja sitten Vileen Määttä 3 pari. Björkki on 89-29-vuotiaana. Se on, jos me saatais pidettyä vaan Björkki oikeesti ja tuotuu siihen kylkeen se Pellikka, niin se rupees olemaan kyllä. Se rupees olemaan Stanley Cupin veroinen suoritus. Mut nyt mä katson, Kotkaniemelle tarvitaan diili. Kotkaniemi johonkin Johanssoni. Hei kuka? Hetkinen. Kälkäri haluu luopua. Albert Johansson. Tämähän äijä oli meillä jo. Mitä se on Kälkäriin eksynyt? Team Pohjoismaista. Siis oliks tää... Annoinko mä kävellä tän Free Agencyssä? Mitä tapahtuu? Mitä tää on Kälkäriin eksynyt? No mut jos mä otan tän täältä. Mitä helvettiä? Onks mä antanut tän... Onks mä antanut sen kävellä? Mitä ihme? Nyt oli hämärä muuten. Nyt on hämärä. Katsotaan mitä muita diilejä siellä Kotkaniemellä. Mä oon tainnut vahingossa antaa meidän pakin kävellä. Free Agentissa ja mä en edes huomannut. No mut mä voin ottaa Se ei pelannut oikeata pakkia. Totta. Mut se pelasi Mitä ihmettä? Se pelasi 3. parissa viime kaudella. Kotkaniemi. Mut mä pääsen Kotkaniemestä eroon ja mä saan 2 pikkiä päälle. Eli mä luulen, että tää on kyllä silti hyvä trade. Ja mun pakista on niinku so far parempi. Joo. Mä teen tää trade. Mä teen tää trade. Meillä on kuitenkin 5 millin Kotkaniemi tuolla 4, niin se ei kyllä. Ei. Se ei oo hyvä. Noniin, jes, päävalmentajan suosittelemat ketjut. Sitten me Björkki, itse asiassa huonontui vähän overallit, okei? Okay? Björkki putos 88, ei se mitään. Nyt laitetaan kentät kuntoon. Eli Zetterlund, Lände. Tää on ihan käsittämätön tää meidän hyökkäys. Meillä on tosi paljon vielä X-Factor-pelaajia. Mut joo, eiköhän mennään nopeasti, aloitetaan vartti jäljellä vielä liveä. Kyllä me ehditään mennä vaikka deadlinelle tässä vielä. Eli Weneberg, Rundström, Stemberg. Hyvät näyttää 4-kenttäkin. Tää on 4-kentän näköinen, ei siellä tarvii erikoisempaa äijää olla. Nostetaan itse asiassa nostetaan Olseni tohon. Sehän tekee tästä vielä paremman. Weneberg, Stemberg, Olsen. Puolustus, Josefsson, Piiparinen. Sitten mä nostan Vileenin.
Kato, Johanssoni kakkospariin tohon noin ja Bröberi. Eli me saatiin Johansson paransi tätä meidän pakistoa. Sitten Lundqvist voi pelaa kolmosparissa. Näin. Ja nyt me katsotaan, miten tää jengi menestyy. Chatti, nyt on aika. Monta peliä tää joukkue voittaa runkosarjassa. Mitä luulette? Pakisto, keskinkertainen, mutta meillä on toi 190 tuolla. Ja hyökkäys on yksi parhaita, mitä mulla on ollut franchise-historiassa. Jo tässä vaiheessa. Ja muistakaa, että Kovanak ja Stemper kehittyy jatkuvasti huippupelaajina. Nyt on odotukset siis aivan käsittämättömän korkealla. Wallstedt 86, Rimpinen 84. Meillä on kilpailutilanne kanssa maalissa. Tää on 50 voiton joukkue. Tää on 50 voiton joukkue. Mä uskon. Ja sit kun me saadaan, se Sandin pellikka, me katsotaan sitä chatti deadlineilla. Me saadaan Sandin pellikka tähän joukkueeseen vielä. Ai että! Noniin, ja sitten trade deadlineille mennään. Mitä se chatti sanoo? 45, 46. Okei, semmoista 40 puoleen väliin heittää suuri osa. 48, 40. Laitaanko mä loukit päälle? En kai. Nostetaan muuten taas kauden tavoite. Ehkä mä laitoin, se oli vahinko. Joo, pudotuspeleihin. Me mennään pudotuspeleihin, Mika. Loistavaa. Ja sit me keskitytään tohon joukkuehengen nostatukseen. Jes, joukkuehenki on tosi tärkeä, mutta se on aina tosi alhaalla. Joo, sori, mä laitoin, joo, se oli rutiini laittaa loukit päälle. Hyvä kun sanoitte. Patrick Laine, älä nyt patetu kitisemään, sä oot siinä top 6. Antto Lundeli olisi pitänyt neuvotella Saba-sopparissa, niin sä et ehkä olisi siinä. Siis meillä on 87 Lundell 3 keskellä. Siis meidän keskustakaista on ihan käsittämätön. Kovanakki, Björkki ja Lundeli. Okei, joo mä laitoin, sori. Toi oli ihan täys katastrofi. Eli maalivahin vaihdot automaattinen, toi piti laittaa. Noniin, sitten. Ai että, nyt ne ekat playoffit, nyt on isot odotukset. Kamo. Viime kauden loppu oli vielä hyvä, vaikka loppuun sulettiinkin se playoff-paikka siitä. Joukkueen parempi kuin ikinä. Korsinski on tulossa, mutta eikö Korsinski ole, se on jenkki. Mä tuplatsekkaan vielä. Kevin Korsinski, eikö se oli Kanukki, sori. Joo. Muuten hyväksyisin kyllä. Muuten oli mielenkiintoinen treidi, mutta meillä on Pohjoismatsäätä. Muutenhan toi olisi ihan täydellinen. Lundell on laidassa. Kyllä mä laitoin sen keskelle. Ai. Näin. Alright, ja kausi lähtee liikkeelle. Torontoa vastaan eka peli. Hyvä 5-1 häviö Torontolle kauden ekasta matsista. Vähän nyt tsemppiä, hei, joka ikinen äijä nyt. Otetaan nyt, hei, mä otan heti ton pelin jälkeen, niin tarvitaan aikalisä. Siis ei saakeli. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Torontolle 5-1 ekasta pelistä turpa. Oh my lord. 3 ja 4 startti. Ei muuten kauhean hyvä startti tälle kaudelle. 3 ja 5 startti. Hei. Herran Jumala. Nyt tsemppii tähän tekemiseen. 4 ja 7. 4 ja 8. Me ollaan meidän divari hännillä. Mitä helvettiä? Alle 2 maalia per peli. Mitä? Okei, jees. Miten? Selittäkää ylivoima. Kovanakki, Stenberg, täällä on kaikki herkut. Kaikki Winberg YVllä, mene nyt. Oliks mun Lundeli missä? Eikö Lundell on tossa? Joo, Winberg on ehkä väärää ja YVllä. 4 sentterinä painaa täällä näin. Okei, laita Zetterlundi tohon noin. Oh my lord. Eikö oliks Zetterlund joku, se ei vaihtanut sitä? Saattoi olla. No sitten Luostarinen tulee. Tai laitetaan se Ulsen, niin se Ulseni voi se kehittyä, kun se on se top 6 rooli. Me tarvitaan sille jotain minuutteja. Okei, ei tää nyt niinku kauhea. Lundell, Luostarinen. En mä vielä lähde muuttaa mitään. Siis ihan oikeesti nyt. Onhan tän jengin vaan pärjättävä. Ehkä se pakisto tietyltä. En mä muuta vielä mitään. Siballa ei riitä coachia. Mä en muuta vielä mitään. Trade deadlineilla Sandin pellikka Ine. Se on kyllä tapahtumassa.
Mä luulen, että me treidataan Lundell deadlinella. Se menee vähän hukkaan tossa kolmosessa ehkä. Miksi me ei voiteta pelejä? Buffalo, ei jumalauta, kiitos. Saatiin 1 voitto, ei pitäisi olla noin vaikeaa tällä nipulla. Siis herra jestas, herregud. Kyllä mä luulen, että tää kääntyy tästä. Joskus vaan hyvätkin joukkueet aloittaa siis aika huonosti nämä kaudet. No niin, sieltä tuli 3 voittoa putkea ja päästiin 1 maali 3 peliin. Tuo oli enemmän semmoista, mitä mä ajattelin, että tästä jengistä niin kuin on. Tein niitä jatkosoppareet nyt, totta. Katsotaan, mennään vaan 25 peliin, me itse asiassa ollaan siinä nyt. Katsotaan vähän mikä meininki. 9, 14 ja 1. Ei voi Gabriel Landeskog olla joukkueen paras pistemies, kun meillä on täällä Siis Kovanakki ja Stemberi. Vaihdetaanko jompikumpi helvettiin? Siis ihan missä on tehopisteet? Missä on tehot? Stemberi ja Kovanakki, yli 90 over. Nyt pitäisi ruveta tapahtua jo. Kovanakki tekee tehoa, mutta Stember 13 pistettä. Vaihdetaanko Stember johonkin pakki? Ei mulle rupea riittää tää pelleily. Aivan käsittämätön vaihtoarvo ja kaveri ei saa mitään aikaa. Ei oo mitään asiaa Torontoonkaan. Patrick Laineella on enemmän pisteitä kuin sulla. Ei jumalauta nyt. Ei jumalauta. Maalivahit, veskarit ihan ok, mutta ei mikään paras. Me ei niinku jaksa tämmöstä paskaa. Älä hätäile. Me ollaan kaikessa liiga häntä päässä. Ihan niinku kaikessa. Meillä on Gabriel... Siis mä en pysty, että meillä on Gabriel Landeskog. Tän joukkueen paras niinku pelaaja. Ei tossa ole mitään järkeä. No niin, puolustus. Ihan oikeesti nyt. Doll. Siis otetaanko... Niin, vitsi... Tulis mieli tähän jotain hätästä. Sandy pelkkä deadline. Mä vedaan ehkä sitä. Mut silloin maksimivaihtoarvo sillä saakelin, siis Stemberillä. Ja kaveri ei saa mitään aikaa. Onko meillä pohjoismaalaisia pelaajia täällä? Keneen me saatais vaihettua toi jätekasa. Pasternak, Connor Bedard, William Nylander, No Move Clause, Celebrini, McTavish, Aikel, Sebbe Aho. Kaikilla kärkipelailla on No Move Clause. Katton. Ei täällä kyllä oo Nyberi. No toi oli se, joka oli siinä viime vuoden draftissa. Frondeli. Ei. Barkovi. Silläkin on No Move Clause. Hintsi. Joo, ei kaikilla on No Move Clause. No, mä annan vähän aikaa vielä, mutta me ollaan kyllä meidän on pakko olla playoffeissa tällä kaudella. Siis ei kysymystäkään. Toi on vähän, tiiäks, kaikilla noilla parhailla pelaajilla on no move clause, niin me ei voida vaan suoraan vaihtaa Stemberi johonkin Rantaseen, koska Rantanen on lähes sieltä Dallasista. Siis me tullaan saamaan ykköspikki tällä joukkueella, miettikää. Siis ihan oikeasti, me ei voiteta peliäkään. Sieltä taas 2 ottelua putkeen. Okei, 3 ottelua voit. Stember Nyberi, ei todellakaan. Stember pellikkaa. Mutta sit me tarvittais taas niinku tosi paljon siihen kylkeen. Se voi olla, että me saadaan joku huippupakki tähän, niin homma rupeaa toimimaan. Nyt oli muuten hyvä putki tossa päällä. Näittekö? Meillä oli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 peliä, 1 häviö. Ja nyt heti hävittiin 2 peliä putkeen ton jälkeen. Nyt niitä voittoja. Me vaan annetaan tosi paljon sarjataulukossa eteen, kun me aloitetaan näin huonosti nämä kaudet. Ja 2 ottelua, ei tää kyllä mikään Stanley Cup-jengi oo. Ei niinku lähellekään. Kingsi. Se voi olla se coachi, mut sainattiin Mika nyt pitkällä sopparilla. Mika ottaa hyvää pluskemia meidän joukkueeseen. Voittoja. Nyt tuli, me ollaan vähän nyt parannettu, 20, 22 ja 2. Siis se farssi alun jälkeen, niin me ollaan niinku playoff-joukkueen oltu. Mut sit taas, ei tommosia 3 ottelua häviöputkiin vaan tuu niinku loistaville jo. 4 ottelua taas turpaan. Siis ihan oikeesti. Stember, Pellikka ja Raymondi. Aikamoinen, aika hyvä muuten. No nyt katsotaan tilanne uudestaan. Mikä täällä on meininki? Kovanakki, 39 pistettä, nouseehan se esiin. Siis Ivar Stemberi, -10. Kaveri saa mitään aikaa, ei se edes kehity tosta 89. Mulla rupee menee motivaatio. Ota mallia siitä Kovanakista. Mut kukaan ei oo edes piste per peli tässä joukkueessa. Björkkilainen hirveetä miinusta oikeasti joka äijällä. Lundeli 32 pistettä 3. kentässä. Melkein tarvii oikeasti enemmän roolia. Stemberi.
Lundqvisti. Maalivahit. Ei oikein, mä en ole tyytyväinen oikein kenenkään tällä hetkellä. Nyt me mennään Detroittiin. Nyt ja nyt tapahtuu. Te tiedätte, mä oon semmonen GM, joka ei kattele. Siellä oli chatissa aivan niinku käsittämättömän hieno idea. Lucas Raymond, 27-vuotias, eliitti, pelirakentaja. Mitäs tehoa se painaa? No tehnyt ainakin 3 kautta sitten, ei, -27, ei herra jestas. Mutta tehnyt 3 kautta sitten 84 pistettä. Lucas Raymond ja Axel Sandin Pellikka. Detroit on huono tällä kaudella. Ne on huonoja tällä kaudella. Me otetaan Detroitin 1 siihen. Meneekö läpi? Mä kokeilin. Raymond ja Sandy Pellikka. Noniin, mun rupee riittää tästä Stemperin kanssa. Ei, me ei niinku... Katsotaan nyt Stemperiä siis ihan niinku ajatuksella. Siis mikä tän pelaajan kehitys on? Me ekalla kaudella 48 pistettä, miinuspelaaja joka kausi. Tokalla kaudella 66 pistettä, jonka jälkeen kaveri huonontaa 3. kaudelle. 4. kaudella aivan samaa paskaa. Niinku ei. Ja meillä on nyt niin... Me voidaan antaa ekstra pakki tähän näin. Bröberi. Me annetaan se top 4 Varttoni tähän. Se top 4 prospekti tosta noin. Ilman sopparia Varttoni tosta noin. Yes. Ja se tulee tähän trade-kaupan päälle. Meneekö läpi? Se on siinä. Ivan Stember, Varttoni, Raymondiin, Detroitin 1 ja siis Pellikkaan. Ja Detroit on tällä hetkellä, ihan mä vaan sanon Detroit on tällä hetkellä, siis onko ne tyyli liiga huonoin joukkue? Siis tosta voi tulla 1 pikki tosta noin. Me otettiin niiltä 2 kärkipelaajaa pois. Detroit on pisteissä liigan hännillä. Siis aivan niinku siis käsittämätön tuplavee toi trade. Come on! No niin, Sandy Pellikka on joukkueessa. Katsotaan nyt. Rupes tapahtuu tästä meiningissä. Ne haluaa laittaa Björkin 1 ja Kovanakin 2. Käsittämätöntä meininkiä. No niin, eli Kovanakki. Mä haluaisin kyllä antaa melkein Anton. Laitetaanko Landeskukki? Landeskuk hei 37-vuotias. Sen potentiaali on pudonnut 3. kenttään. Laitetaan Lande 3. Nostetaan Anton Lundell 2. Vähän pientä muutosta. Siihen Björkin ja Laineen kanssa. Toi näyttää itse asiassa aika kivalta. Harmi kun Björkki ei osaa pelaa vasenta laitaa. Se olisi muuten hyvä. Olisi muuten hyvä, jos Björkki osaisi pelaa vasenta laitaa. Tai Pate. Ja me saataisiin sitten Lundell keskelle. Lundell kyllä tuntuu enemmän niinku sentterit tosta. Sitten on Forsberg, Kavanakki ja Raymondi. Setterun Luostarin Land. Joo, kyllä. Tällä me lähdetään nyt testaamaan. Testaamaan, miten homma toimii. Aika kiva trade. Toi oli kyllä siis sairas trade. Ne halus sen Stemberi, en tiedä minkä takia. Mä oon menettänyt jo usko. Mä menetin usko Stemberiin, mulle riitti. Ja Sandin Pellikka Josefsson, siis käsittämätön pakkipari, puolustava pakki ja franchise hyökkäävä pakki. Tuokaa sitä öljyä, Parkkali sanoi. nyt menestytään. Mä kysyn vielä Patrick Lainelta, lähtisikö vasen laita? Pääsis sinne one-timer puolelle, Pate, hei. Mä tiedän, sä tykkäät pelasta vasenta. No niin, Pate, pelaaminen kaukalossa. Ja pelipaikka. Ja vasen laita hyökkäin. Miten, Pate, sä et halua pelaa siellä? Mukaan se niin keskellä pystyt pelata, mutta et siellä. Mä kysyin sit Vikki ja Björkiltä sama, eli vasen laita. Pelaaminen kaukalossa ja paikka. Menisikö vasen laita, Björkki? Ei mene. Okei, no ei mitään. Sitten Lundell vaan pelaa sitä laita. Eikö Stember? Totta, Stember oli kapteeni. Joukkojen kapteeni, ei jumalauta. Kuka saa C-rintaa? Annetaanko Kovanakille? Kovanakille C-rinta. Vai annetaanko Landelle, hei? Annetaan Landelle. Se on ollut joukkojen paras pistemies 2 vuotta, kun meillä on kaikki nämä legendat tai prospektit täällä. Kovanakille varakapu ja annetaanko Lundellille? Otetaan nyt vähän johtajuutta tähän. Pois vastuuta noilta nuorilta ja tuodaan niinku kokeneille pelaajille niitä. Toi on hyvä. Landelle A. No niin, katsotaan miten tradejen jälkeen nyt. Mitä tapahtuu? Jos tää joukkue ei voita, niin mä räjähdän. Toi kuvasi aika hyvin tämän hetken Jos fiiliksi. et voita Kapet saa ostaa Willy Stylesin ruotsipaitaa. Gaming Zone, iso kiitos 4 kuukauden tilauksesta. Miksi mä en saisi ostaa Willy Stylesin ruotsipaitaa? Minkä takia?
Ja heti 4 ottelua puut. 9-1 Dallasille! Ai että me annetaan hyvää. Me annetaan koko NHL hyvää noiden treidien jälkeen. Ja meillä on joku ykköspikki tulossa sieltä Detroitilta. Ai jumalauta! Me voitetaan Stanley Cup ja me saadaan Detroitilta ykköspikki. Siis uskotteko kotona? Ihan oikeasti. Me ei ole muuten edes playoff paikalla vielä, että ei ehkä sitä Stanley Cupista puhuta, mutta kuitenkin. Oi. 2 tuntia mennyt live. Kyllä me nyt tää kanssa mennään loppuun. Tää on pakko nähdä mennäänkö me playoffeihin. Me ollaan muuten helvetin kaukana playoffeista. Me ei muuten välttis mennä sinne playoffeihin. me ei välttis mennä sinne playoffeihin. Kova nakki, pistepörssi. Lundell on noussut jengin toiseksi parhaaksi pistetekijäksi. Kakkoskenttä on tosi hyvä. Me ei vaan saada ykköskentältä tehoja. Siis siitä jää homma kiinni. Lucas Raymond on -27. Siis mitä ihmettä? Täällä +/- kyllä. Onko se se Wallstead? Onko se maalivahti? Katsotaan kuinka kaukana me ollaan pisteissä. Eli Winnipeg 72 pistettä ja me ollaan 10 pistettä playoffeista. Ei me oikeesti päästä. Herran jumala. Miltä tämän vuoden drafti näyttää? Meillä on 2 kärkipikkiä tulossa. Näytä varausluokka. Onks tää, come on, hyviä pohjoismaalaisia? Täällä on 2 varmaa eliittiä, hei. Salonen ja Lilja. Me saadaan Detroitin pikilla ainakin jompikumpi näistä. Okei. Noniin, mut vielä jollain ihme nousulla me voidaan päästä playoffeihin, mut nyt pitää ruveta voittaa näitä pelejä. Trade deadline. Vieläkö tehdään hankintoja? Leo Carson siihen paskajunnuun. Leo Carson sisään. Me otetaan kaikki pohjoista. Detroit haluu luopua Edvinsonista. Otetaanko Detroitilta lisää äijää pois? 90 overall pakki. Tää lähtee aivan lapasesta tää franchise. Edvinsson. Eliitti täysi. 27-vuotias kiekollinen pakki Ruotsista. Ei herran jumala. Ketä me voitais tohon treidata? Oi saakeli. Me voitais periaatteessa tiiäksä joku Lundeli tohon. Mut ei me tarvita. Ihan turhaa. Meillä on noi pikit tuolla. Me tehtäis Detroitista vielä huonompi. Tää on ihan sairasta, että meillä on toi Detroitin 1 ensi kaudella. Joo, ei meillä ole ketään, ketä me vaihetaan tosta. Miten muuten Sandy Pelikan trade-value on noin huono? Mä en jotenkin edes ymmärrä tota. Mutta all right. Eiköhän Piiparinen. Joo. Me voitais Detroitin 1 antaa. Hei, kysymys. Chatti, kysymys. Me voidaan antaa Detroitin 1 niille takaisin Edvinsonista. Kysymys. Ei pelkästään, me saatais jotain päällekin. Mutta saadaanko me draftilla, mietitään nyt, että se on se 1, 2, mikä onkaan. Saadaanko me sieltä parempaa pelaajaa? Siellä oli 2 eurooppalaista top 5. Kumpikin oli eliittejä, eli sama mikä on Edvinsson. Mutta me saatais Edvinsson heti, 27-vuotiaana sen primissa, ei missään nimessä. Se periaatteessa meinaisi sitä, että me oltais temper vaihettu Raymondiin, Sannin Pellikkaan ja Edvinssonia. Mun mielestä se olisi aika hyvä trade. Ehdottomasti ei. Mitä? Mielenkiintoista chatti, Ne haluis se 1. Mä saisin vaikka Detroitin 2 tosta kylkeen samalla, todennäköisesti. Kun saisit nuoremman eliitin. Niin, mutta Edvinsson oli saman tien tonne alakertaan. Katsotaan meidän pakkitilannetta. Eli meidän pakit siinä vaiheessa niin olisi Sandin Pellikka, Josefsoni ja Edvinsson siihen. Ja sit Piiparinen. Siis ihan oikeasti boys. Siis se olisi ihan käsittämätön joukkue. Bröberi. Me voitais Bröberi vaihtaa pois. Toi 8 millin diilikin tosta. Bröber tähän kylkeen. Maltti. No mut kun mä mietin vaan, siis me katsottiin äsken se varausluokka. Siellä oli 2 eliittiä. Ei. Ja Edvinsson on varma eliitti. Se on varma eliitti jo nyt. Katsotaan miten se on pelannut. Joka vuosi plussalla. Ei ole mikään pisteen tekijä, mutta se voi laittaa vaikka. Mitäs ne roolit menee? Katsotaan vielä se.
Eli meillä on Josefsoni, sitten meillä olisi loppufranchise, Josefson ja Edvinsson meidän vasemmat pakit. Mutta kummankin rooli on top 2. Tämä on mielenkiintoinen tilanne. Ui että, Detroit, Bröber, Edvinsson 2. Sulla on sit 3 kärkipari pakkia. Niin, siis se on ihan totta. Ei vitsi, toi on tosi, siis toi on ihan käsittämättömän kiinnostava trade. Katsotaan nyt. Edvinssonin joukkueeseen saman tien. Se tarvitsisi diilin kanssa. Mä kysyn, nyt tarvitaan kysymyksiä. Nyt, älä heitä ihan mitä ihan läskiksi tätä? Täällä on hirveät kokkaukset menossa. Vaihtaisitteko Detroitin ykkösen Edvinssoniin? Joo vai ei? Ja se ei ole varma, että tossa tulee, tiedätkö mikään ykkönen. No kyllä se top 5 huonoin pikki on joka tapauksessa Detroitin ykkönen. Mut kun mä en usko, että me saadaan parempaa pelaajaa sieltä. Siis saadaan nuorempi, mut niinku... Tuolla on ihan käsittämättömän iso vaihtoarvo tuolla Detroitin ykkösellä. Otat enemmän pikkejä. Totta kai. On kiinnostava trade. 50% sanoi joo. 50-50. Otetaanko diktaattori päätös? Se oli 2 nuorta prospektia. Me saatais Edvinsson heti. Meillä on palkkakattoa ihan käsittämätön määrä. Meillä olisi sitten 390 overall puolustaja. Kyllä se on chatti. Nyt on semmonen juttu, että nyt mennään isolla. Me otetaan, tää meinasi periaatteessa sitä, että me oltais Raymondin, Pellikkaan ja Edvinssonin vaihdettu Stemper. Mun mielestä se on hyvä trade. Mä otan Detroitista nyt 2. Mä heitän Bröberin tähän, koska Bröberin tilalle menee toi Edvinssoni, Bröberi, tohon noin, yes. Ja sitten mä otan Detroitista vielä lisää pikkejä. Mä saan tähän päälle vielä, kato pikit. Niin mä otan vaikka 2. ja 3. Detroitista. Meneekö läpi? 1. Bröberi, Edvinsson 2. 3. Vaihto on hyväksytty. Muistakaa, toi on kärki 2 vielä toi, mitä me saatiin takaisin. Siis totta kai me tehtiin toi diili. Siis totta kai on toi tupla V. Ihan sama kuka sanoo mitäkin, niin on tupla V. Ehdottomasti tupla V. Mikä farssipöytä. Tää oli, mä oon aivan toista mieltä. Toi oli tupla V. Tää menee pitkäksi tää live, mutta kyllä me nyt tää kanssa mennään loppuun. Edvinsson siihen. Mä laitan Edvinssonin 2. pariin, koska Josefsson on 20-vuotias ja se voi kehittyä vielä tosta 90. Vähän korkeammaksikin. Sandi Pellikka Piiparinen, Edvinsson tossa noin. Ai että. Björkkilainen, Lundeli, Ländeluostarinen. Kyllä me ollaan 10 pistettä playoff-paikasta, mutta me noustaan sinne. Me noustaan sinne vaikka väkisin toi Edvinssonin kaupan takia. Ai että. Ja Detroit saa niitten oma 1 takaisin. Annetaan niille se. Ja hei, omistajan tavoite onnistui. Mä en kyllä miettinyt sekuntiikaan sitä, mutta katsotaan. Eli 10 pistettä ollaan playoff-paikasta. Meidän toi on ollut tää on ollut kova tää lännen taso tällä kaudella, mutta tässä on pieni. Nyt oikeesti äijä. Mikä Gian Pesonen? Nyt? Älkää nyt yhtään. Perkele! GM Pesonen taas vauhdissa. Älä korppikotka, kiitos 2 eurosta, mutta älä tuu yhtään noilla. Siis miettikää, me vaihdettiin Stember ja Bröberi 2. kierroksen varaukseen, 3. kierroksen varaukseen, Lukas Raymondiin, Sandiin Pellikkaan ja Edvinssoniin. Siis onhan se nyt ihan käsittämätön yhdestä huippupelaajasta, joka ei saanut mitään aikaa. Siis ihan niinku sairasta. Mun mielestä me kusetettiin Detroitia, vietiin niinku aivan 100-0. Ja täällä on voittoputki käynnissä. Ja ton treidin takia me päästään nyt playoffeihin ja voidaan voittaa Stanley Cup. Onko meidän vuosi? Ja Winnipeg. Aina kun me rupeaa huutaa Stanley Cupista, niin me hävitään pelejä. Katon nyt heti 2 häviöä putkeen. Paljon täällä on. Katsotaan vielä Buffalo-peliä, mennään katsoa sitten sarjataulukkoa. 37, 31, 8. Se on pienestä kiinni taas se. Päästäänkö me playoffeihin vai ei? Se on pienestä kiinni. Kova nakki. Joukkuetilastot. Yes. Eli San Jose, varma playoff-paikka on 2 pisteen päässä. Se on lähellä. Mites koko läntinen? Missä se 8 menee? Se on se San Jose. Me ollaan 2 pisteen päässä playoffeista. Nyt klutsataan tää boys. Nyt klutsataan boys tää.
Noniin, sit mennään. Floridaa vasta. Tarvitaan nyt joka voitto. Wallstead aloittaa. Me voitetaan suurin osa loppupeleistä, me ollaan playoffeissa. Floridaa vasta, ensimmäinen erä. Mitä? Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Noustaanko vielä? No eihän me... Saatiin vielä pelitasoihin ja sitten suletaan lopussa. Edvinssonin loppumassa soppari. Joo, kyllä totta kai me annetaan lisää. Tehdäänkö tässä vaiheessa jo diilit? Tekis melkein mieli tehdä kesällä, mutta... Kelläs meillä on niin Kovanakkikin tarvii. Meillä on muuten käsittämätön sopparitilanne ensi kaudelle. Kovanakki, ei muuten paljon pyydä, hei. 10,5 miljoonaa huippusentteristä ykköseen tohon noin. Kyllä kelpaa. Kovanakki on nyt joukkojen tulevaisuus, kun treidattiin Stemper pois. Ja sitten Edvinsson. 3... Joo, me katsotaan kesällä tätä tilannetta. Edvinssonin kanssa. Vikko ja Björkki haluu diili. Katsotaan muuten tässä vaiheessa, joo. Vikko... Tää on muuten hyvä. Nää ei oo tehnyt kauheasti pisteitä, niin ei muuten pyydä ihan hirveästi. Esimerkiksi Björkkiä toi... Kovanakki. Yes. Ja siinä oli ne isot. Joo, luostarinen. Joo, ei tarvii miettiä. Alright. Eli kautta oli jäljellä... Montas peliä kautta oli jäljellä, mutta voittoja tarvitaan. Chicago vastaan. Kovanakki hyväksyy tarjouksen ja Björkki hyväksyy. Kiitos. Siinä pari isoa jatkodiiliä. Ja kautta on 77. Onko 5 peliä jäljellä? Onko 5 peliä jäljellä? Ja me tarvitaan näistä. Olisiko 4 voittoa? Joo. 5 peliä. Mä luulen, että me tarvitaan 4 voittoa. Mitä luulette? Mitä luulette? Noniin. Me luulen, että me tehdään se. Isittain. Nyt tulla. Kamo. Iso moti nyt. Ensimmäinen erä Chicago vasta. Kamo. Ensimmäinen hyvä. Lände ja Kantström. Lände joukkueen kapteeni. Toinen erä. 5-3. Jengi tekee maaleja. Vikko Björk just uudella jatkodiilillä. Setterlukki pari. 3. erä. Nyt ei saa sulaa tätä peliä. Meidän puolustus on siis koko franchise ollut ihan perseestä. Kotikaukalus. Homma toimii. Ja näin. Kyllä tää voitetaan nyt. Vedetään suoraan loppuun. 8-4. Meidän hyökkäys on ihan käsittämätön. Noniin. Siis uskokaa tai älkää, jos tää joukkue menee playoffeihin, niin me mennään pitkälle. Edmonton Oilers vastassa. Connor McDavidin Edmonton. Taistelee muuten samoista sijoista meidän kanssa. Ja St. Louis kanssa. Nyt on isoja pelejä nämä seuraavat 2. Edmontonia vastaan. Mennäänkö jopa minuutti kerrallaan? Ryan Nugent Hopkins. Edmonton on kyllä ihan käsittämättömän hyvä näissä simulaatioissa. Emme kyllä runkosarjassa mennä minuutti kerralla. Ensimmäinen erä. Toinen erä. Ei jumalauta. Me päästetään ihan liikaa maaleja. Mä en tiedä mikä siinä on, että toi puolustus. Meillä on 3 90 siellä ja homma vaan ei toimi. Ei vaan toimi. Okei, mutta mä sanoin nyt 1 peli me saadaan hävitä. Tossa se tuli. 3 peliä kautta jäljellä. Ja nämä pelit on sit chatti voitettava. Nämä pelit on voitettava. Noniin. Päästäänkö playoffeihin? Tästä se on kiinni. St. Louis Blues, pakkovoitto. Nyt äijät antaa niinku aivan kaikkensa sinne. Bring something in the table! Bring something to the table. Noniin. Noin, ja meidän on hyökättävä. Setterlund 3. kentässä. Ensimmäinen erä. Come on ja 4 yhteen, just näin. Setterlund luostarinen. Siis 3. kentät 3 maalia, sairasta. Toinen erä. Hyvä, 4-1 johto. 3. erä. Näin, ja me voitetaan. 2 peliä playoffeihin. Me voitetaan nämä 2 peliä. Voitetaan nämä 2 peliä. Johtuu siitä coachista. Se voi olla. Mutta Siba kehittyy. Me päästetään liigaa maaleja omiin. Me ollaan päästettyjen maaleja keskiarvoissa liigan 26. Ja alivoima on liiga hännillä. Ei riitä. Ja meillä on 30 voiton Washington Capitals vastassa. Ne tyyliin haluu hävitä pelejä. Nyt siis oikeesti. Ensimmäinen erä. 3-0, loistavaa. Johansson, Laine, Setterlund. Toinen erä. 3-1 johto. Nyt mennään minuutti kerrallaan 3. erä. Pitää klutsaa tää. Leonard, älkää sulako Hyvä Lundell. Maaleja me pystytään tekemään. Mä en vaan tiedä playoffeissa, miten me täällä puolustuksella. Mut siis, voiko ne tilastot olla vaan noin huonoin niin kuin ennen Edvinssonia toisaalta? Ekille vuoden GM-palkinto. Niin jo, mä oon joka movie ollut tyytyväinen tässä franchisessa. Mun mielestä nyt ollaan aivan peliytimessä. Nyt vaan tästä playoffeihin. Hyvä. 2 voittoa sieltä. Ja missä me ollaan playoff-taistelussa? Nyt pitää päästä katsomaan jo.
Eli siellä on Bostonin viimeinen peli. 49 voittoa runkosarjassa. On paha Boston. On paha Boston. Noniin. Eli Pohjoismaat. Meillä on 40 voittoa. Me ollaan... Voidaanko me päästä playoffeihin muuten? Ei helvetti. San Jose on voittanut yli... Me ei voida edes päästä playoffeihin. San Jose voitti tyyli joka pelin loppukaudesta. Ja turha hype. No, ei mitään. Eka 90 pisteen kausi, jos tulee voitto. Ei tullut edes sitä. No, ei mitään. Ei mitään. Meidän ainakin me saadaan oma hyvä pikki sitten. Mutta ei pisteitä vaan, ei farssi. Siis pisteen tekijöitä. Meillä on käsittämätön nippu, mutta meillä ei ole liidereitä. Tasaisesti tulee pisteitä, mutta ei ole johtajia. 73 pistettä, joukkojen paras pistemies, ei riitä. Mistä me saadaan ne liiderit, jotka laittaa kiekkoa häkkiin? Gabriel Landeskogilla on joukkueen toiseksi eniten maaleja jaettu. Ei riitä. Ei riitä. Luostarinen plus 13. Setterlund plus 13. Siis meidän kolmoskenttä oli ihan käsittämätön. Pakit oli plussalla. Ja maalivahdit. Pitääkö katsoa uutta maalivahtia ensi kaudelle? Mä luulen, että pitää. Jesper Wallstedt ei ole saanut pelattua meitä pudotuspeleihin. Ei saa. Ei saa. Noniin, katsotaan sitten. Mennään kausi loppuun. Katsotaan sitten, kuka voittaa Stanley Cupin. Mä katon kanssa pistepörssit ja katsotaan sitten, kuka saa se ykköspikin vielä tähän näin. Voidaan aloittaa draftista sitten ensi kausi, tai ensi jakso. Mä haluan nähdä, kuka saa se ykköspikin. Meneekö Detroitille? Ja sitten toisaalta, mikä pikki me saadaan. Kato, olisiko valmentajia nyt saatavilla. Katsotaan coachit sitten ensi jaksossa. Mä tein sille Sivalle kyllä 4 vuoden diili. Ja mä luulen, että se Siva kehittyy. Se on nuori coach, ja nuoret coachit kehittyy. Varausluokka. Kato, mutta tässä on tää. Salonen ja Lilja. Ne on, no toinen oli pakki. Toinen on Jalokivin pakki. Mutta nää on niin kuin... Niin. Ne on eliittipakkeja. Siis se on about sama, mitä siitä Edvinsonista tulee. Tai niin kuin on jo nyt, mitä näistä tulee. Ja meidän rankilla, niin täällä olisi esimerkiksi Erikssoni todennäköinen, top 6 hyökkää ja potentiaali. Joo, no katsotaan mikä pikki tulee, katsotaan kuka voittaa Stanley Cupin. Vain Pesonen voi jäädä tuolla nipulla runkosarja. jotain maalintekijät. Ei jotenkin niinku, vaikka meillä oli 2 sniperia tossa noin, mun mielestä meillä on aika hyvin niinku, meillä on työmyyriä, playmakereita, Boston Bruins on Stanley Cup-mestari, hyi helvetti. Meillä on pari sniperiikin nyt. Siellä on niinku kaikki mahdollinen, mutta ei silti jotenkin. Puuttuu ne niinku tykkipisteen tekijät. Katas pudotuspelikaavio. Boston Bruins voittaa Minnesota Wildin. Wildin Stanley Cup-finaalissa. Ja sitten katsotaan palkinnot. Eli Stanley Cup, Boston Bruins, President's Trophy, Philly. Mennään joukkuepalkintoihin. Art Ross, Matthews, Hartti Hughesille, Norris, toinen putkeet, Quinn Hughesille, Lady Bing Pratti, Calder Belthelts, Conn Smythe, Pasternakki, Vesna Fowler, Jack Haynes Heinz, Selke Byfield, Lindsay, Hughes ja Arthros ja Maurice Richard, Auston ja Matthews. Mä näytän vielä toi kaikkia. Koko NHL pistepörssin, niin saadaan vähän niinku katsottua, että kuinka paljon meidän pelaajia pitäisi kehittyä. Yli 100 pistettä täällä, joo, tämmöistä tehoa mekin tarvittaisiin. Kato, mitä se Stenberg parjaili Detroitissa. Voidaan katsoa. Jäikö vaan meidän joukkueesta kiinni? Mut kyllä mä tekisin Stenberg-vaihdon 100/100. Me saatiin 3 eliittipelaajaa yhdestä huippupelaajasta. Voitti niiden pistepörssi. Nähdäänkö me erottelu täältä, mitä se pelasi Detroitissa? No pelasi heti melkein piste per peli, että pelasi kyllä parasta hokiaa. Mutta kato, Stenberg ei millään kaudella yli 20 maalia. Aivan puhdas syöttelijä. Siis aivan 100%. Katsotaan, me nähdään tän mä luulen, että me nähdään vasta niinku tän franchisein lopussa, oliko se hyvä vai ei. Detroit putosi 3. pikille. No me oltais saatu just toinen niistä eliteistä. Missä me ollaan? Me ollaan 15. Joo, me saadaan joku top 6 sieltä tyyliin. Joo, alright, mutta ei Detroit edes saanut sitä ykköstä. Noniin, mutta tähän jää chatti tää franchise mode. Ai että mikä jakso. Nyt oli hikinen jakso. Nyt on paljon purtavaa. Ja mä lähden tosiaan nyt
perjantaina Espanjaan, niin ensi viikolla ei tule franchise-jaksoa. Eli nyt on viikon tauko franchisesta. Eli nyt, no tää oli aika hyvä, että tää meni näin pitkäksi, koska tässä oli 8 viikoksi sitten. 8 viikossa vähän niinku jakso. Malkin, Kane, Tavares, Carson, isoja pelaajia taas lopettaa, ai että. Mut kutoskaudelle lähdetään sitten seuraavaksi. Meillä on 5 kautta aikaa tän rungon kanssa. Meillä on hyvä runko, mutta tää pienestä kiinni. Mä luulen, että onko se coachi mikä ikinä, mutta me tullaan kyllä. Mä luotan tähän jengiin. Mulla on täys luotto, että tää joukkue tulee nostaa Stanley Cupia. Ei mitään. Mikä farssi Edmus on? Älkää... Ei, mä en kuuntele tätä. GM lähtee nyt Espanjaan ja ottaa se kaljan käteen ja lopettaa. Ei. Nähdään 2 viikon päästä. Hei. Ja sitten videoita näette kyllä 2 tässä välissä. Et ei siinä. Mutta livet palaa sitten. Mitä? 2 viikon päästä. Alright. Ei mitään. Kiitos kun katsoitte. Kertokaa kommenteissa mitä mieltä muuveista. Ja seuraava kerta. Come on!